Tervetuloa MX Coach Europe haastatteluun ja tällä kertaa vieraana on Miro Sihvonen, yksi motocrossin kovimpia suomalaisia tähtiä. Mirolla on ollut aika paljon haasteita ajamisessa, siellä on ollut tosi paljon menestystä. Osa on varmaan unohtanutkin, että mitä hyvää menestystä siellä on ollut. Jutellaan ihan rennosti Miron kanssa vähän kaikista aiheista. Mutta ihan tähän ensiksi, niin esittele vähän itseäsi sellaisille, ketä ei sua niin hyvin tunne, niin kerro kuka sä oot ja mikä tausta ylipäätään sulla on. Niin, no siis mä oon Miro Sihvonen, motocross-urheilija, niin kuin siis identifioin itteni motocross-urheilijaksi nimenomaan. Ja aloittanut lajin siis 3,5-vuotiaana. Okei. Okay. Siis, no niin, mehän ollaan ajettu kisaa kyllä niin kuin ihan pienestä pitää keskenään suurin piirtein. Ja niin, onhan siinä nyt tullut ihan makeat voittoakin tuossa uraa aikana. Ja sitten paljon isoja loukkaantumisiakin sitten tasapainoksi. Kyllä, eli tosiaan sä oot 98 syntynyt, mä oon 00. Mutta aika samaan aikaan me aloitettiin ja muistan, että käytiin sit ulkomailla kisoissakin. Ja oliko sulla itse asiassa seka EM, minkä sä ajat, niin Latvian kekuun sen EM? Joo, yes. Siis itse asiassa mä muistan sen, mä olin silloin kotona, mitähän, siis mä oon ollut 9, tai kun mä oon niin loppuvuodesta, että sä syntyi, niin sä olit... Alkuvuodesta. Mitähän, niin. Oot sä sit ollut niin 8? Joo, 8. Niin anyway, niin siis muistan vaan, että kun oli juttu siitä, että iskä tuli siitä niinku sanomaan, ja mä olin vaan silleen, että no, kyllä mä haluan, jos Kimi lähtee. Silleen, ja no sit niinku molemmat halusi lähteä ja mentiin eka EM:ää. Eihän siinä. Joo, se oli kyllä aika huikea kokemus silleen, kun muistelee sitä. Mä muistan vaan mun helikopterilipat, mitkä vedin siellä. Tuo oli kyllä ihan hullu vauhti, mutta sit mä olin koko ajan nurin siellä. Mutta et sä olit ihan hyvin, sä olit pisteellä kuitenkin siellä joku 18, mitä sä olit? No jossain siinä. En mä muista siis oikeasti yhtään, mutta jossain siinä tuntumassa. Joo. Niin, kyllä. Mites sit muuten, niin melkein on paljon muista just noista ihan alkuhetkistä. Mulla tulee heti ensimmäisen mieleen, tulee aina sarjakrossit, ne oli yksi juttu. Muistan sen kerran, kun me yleensä aina kilpailtiin siellä keskenään. Meillä oli kauheat kilpaa. Ja muistatko sen, kun mä hyppäsin sit hyppyri ohi sinne Jorpakkoon? Joo. Se oli kyllä hienoja kokemuksia. tai hienoja, mutta sitten oli se kerta, kun oli se kesäleiri siellä. Muistatko se maalihyppyrit? Joo. Kerro vähän siitä. Niin siis silloin, kun mä yritin hyppää. Ja... Joo, just joo. Ei, siis sehän oli, niin kuin vedettiin alkureeniä siinä, niin kuin, siis lämmittelyä kaikki. Siinä oli kaikki sekaisin radalla. Ja sitten vielä niin kuin, se oli vissiin, olisiko siinä ollut niin kuin keltainen lippu, josta se niin kuin, nyt niin kuin loppuu. Sitten niin kuin päätin viimeiselle kierrokselle. Pitää muistaa, mä olin tässä niin kuin joku 8-vuotias varmaan. Niin. Tai 9, en tiedä. Niin siis 6-5 asiaa, että yritän niin kuin maalihyppyriä ekaa kertaa yli siinä, kun se on niin kuin ihan sliipattu se nokka. Niin sitten lensi ihan hienosti, mutta tuuli otti vähän, tiedätkö, siihen niin kuin ilmas jäi vajaaksi, siis niin kuin hirveät lipat siihen. Ja onneksi ei mitään hirveästi sattunut, paitsi siellä silloinkin taisi olla peukalonkaan jotain. Niin. Okei. Okay. Joo, mä muistan. Silloin mä ajattelin, mihin ihmeeseen Miro hävisi, kun oltiin, niin kuin, aina katsottiin toisemme, kun ajettiin, että kumpi vetää kovemmin. Ja näistä mä ajattelin, kun ei sua näkynyt missään. Ja näistä mä kuulin, mitä siinä oli käynyt, niin hitsi mäkin nauroin, että ei hitsi sen. Et sitä kuumi tuollaista hyppyä niin kuin jo vuoden verran ja sitten niin keltainen lippu, niin lähti sillä. Mutta siis kaikille tosiaan tiedokset silloin Vantaan hyppyrit ei ollut ihan samanlaisia, mitä ne on nyt. Ei, ne oli muuten siis... Mä itse asiassa en muista, millaisia ne siihen aikaan oli. Kyllähän nyt vissiin ihan hyvin heitti, mutta joo. Siis olihan ne, jos miettii silloin, kun oli junnamme siellä 06 aivan, sen jälkeen, joo. Ne jätti niitä, niin kyllähän kun ei ollut noita niinku kovien kuskien silloin ne. Siihen aikaan, niin sanoi, että ihan hulluin oli ne hyppyrit. Oliko se ennen vai jälkeen? Siis se oli jälkeen, että se oli niinku 2008-2009 jotain sitä väliä. Et se oli kyllä. Mutta siis mehän periaatteessa, jos jatketaan vielä tätä teemaa niin meidän junnuaikaan, niin opeteltiin hyppää hyppyreitä yhdessä. Joo, kyllä. Kerro vähän siitä. Mä muistan silloin talvella, itse asiassa me haettiin aina niinku viikonloppuisin lavangossa siis talvella. Se oli siis niinku siläisen rata joo, mutta siis niinku, silloin oli tosi hyvä harjoitella sitä hyppäämistä. Niinku niitä iso radan isoja hyppyjä, tiiätsä. Niinku, mä muistan, eka kova juttu oli se liitopöytä. Joo. Meni siitä yli peräkkäin vielä kokeiltiin vähän vauhtia. Ja... Sä olit ensimmäinen, joka sen hyppäs. Sitten olin minä ja sitten oli joku kolmas, olisiko ollut Matias Murto vai kuka se oli? Mä en muista. Mutta siinä oli, meitä oli niinku kolme ja välillä oli 4 kuskia. Reinike. Niin Reinike oli silloin. Joo totta. Mutta sä olit ensimmäinen ja sitten sen jälkeen tultiin kaikki perässä ja sitten vedettiin yli. Et se oli kyllä makeeta aikaa. Ja siis sanotaan näin, että siis mehän ollaan toisistamme opittu ihan hirveästi. Mm, tai siis silleen, että kilpailtu toisiimme vastaan ja niinku aina sieltä nuoresta saakka. Kyllä.
Et sinänsä sit harmi, että sit jossain vaiheessa niinku tavallaan sit erottui, että et niinku sä nousit vähän nopeammin pyöräkoos ylöspäin ja sit mä jäin sinne pienempään luokkaan, niin sit se vähän niinku erottui totta kai. Niin, kyllä. Mut jos sä meet nyt tosta 6-5 luokasta vähän ylöspäin, niin kerro sit tavallaan niinku siitä jatkosta, eli moni junnu varmaan nyt miettii siellä Leppälät ja Laaksoset ja kaikki Marttilat miettii sitä, että mitä me ollaan tehty niitten ikäisenä. Niin kerro vähän niinku ylipäätään siinä, kun olit sanotaanko 12-vuotias, niin kerro siitä eteenpäin, kun sä lähit tavallaan niinku kehittämään, niin mitä siinä tapahtui? Niin no siis itse asiassa pitää varmaan sanoa se, että niinku mähän pelasin aina lätkää niinku silloin junnuna niinku crossin ohella ja se oli niinku hyvä sellainen, että se kuntoilumuoto siinä samaan aikaan, mutta sitten oliko se niinku, mun ensimmäisellä niinku CA-kaudella, ja silloinhan se oli niinku ns. Kova juttu nousta ensin CA-han niinku monelle, se oli viimeinen jääkiekkokausi. Ja mä en ajanut oikeastaan hyvin. Kyllä mä CB tietysti voitin, mutta sitten niinku CS oli ihan, en mä pärjännyt oikeastaan ollenkaan, voi sanoa. Niin sen kauden jälkeen 2010, mä olin silloin 11, niin sit, siis täytin 12. Ja mä rupesin reenaa silloin 12-vuotiaana jo niin siis Vehviläisen Jussin niinku treeniohjelmalla. Niinku, sillä ei nyt kun miettii, niin aika aikaista ollut kyllä. Mutta siis joo, niinku aika systemaattisesti siitä lähtien. Niin sitten siinä rupesi tapahtumaan niinku aika muista kehitystä. Siis kun tiedätkö, reenasi sillä kunto-ohjelmalla ja sitten pääsin niinku talvella sit menen niinku ulkomaille reenaamaan. Ja sehän nyt on tietysti iso juttu, pitää päästä ajamaan. Sitten siinä tuli kyllä niinku harppaus. 2011 mä olin 12-vuotias. Niin itse asiassa voitit kyllä silloinkin niinku ennen mua ekan CA-kisan. Se oli vielä se Raumalla silloin, eikö se ollut? Joo, Raumalla. Kyllä Jukolan Lari voitti silloin sen totaalin. Joo. Menin ryssiin sen toisen erän, mutta ekan erän voitin. Joo. Ja taisin voittaa aika reilustikin, että 10 sekuntia. Se oli aika hullu yllätys silloin. Sä olit just niin kuin mitä CB:stä, niin kuin edellisen päivän CB:si voittanut. Ja sille, joo. Sekin mä muistan kyllä, niin kuin se oli kova pala mulle. Vitsi. Mä olin joku viides erässä sillä ja mä olin siitä sillä niin kuin, no tämä nyt on ihan hyvä, mutta vitsi Kimi voi. Joo, siis jotenkin, jos siis miettii niin kuin ylipäätään sitä niin kuin meidän eroa, niin silloin ihan alkuvaiheessa just 6-vuotiaana, niin me oltiin aika tasaisia silloin. Mutta olit se parempi silloin kyllä vähän se, aina silleen pieni. Niin, mutta siis silleen just tosi jännä tavallaan, niin kuin, että miten eri tavalla niin kuin meillä sitten meni. Mm. Et sitten kun niin kuin tietyllä tavalla mulla alkoi menee huonosti, niin sitten sulla alkoi menee oikeasti hyvin. Mm. Tai silleen, että meillä niin kuin vähän meni se eri tavalla. Ja siis en tiedä, niin kuin, mitä se oli, että oliko mulla enemmän rohkeutta, oliko enemmän sit, niin kuin lahjoja siihen itse ajamiseen. Mä väitän, että sulla oli enemmän rohkeutta. Niin. Tai siis sä olit kyllä paljon useammin päälläs kyllä, kyllä. Isosti. Et se oli kyllä sitä, mä olin aina niin kuin tosi varma kuljettaja. Vähän liian varma junnuna itse asiassa. Mutta no ainakaan ei sattunut ihan niin paljon. Niin, kyllä. Joo, siis itse jos mietin sitä omaa niin kuin junnuaikaa, niin kyllä mä aika suht riskillä, mutta en mä nyt hirveästi niin kuin kaatunut, jos vertaa niin moneen muuhun tietotaan, että okei, jos miettii niitä kun EM-vuosia, niin kyllähän silloin tuli niin kuin oltu nuri enemmän kuin pystyssä. Mutta joo, siis sanotaan näin, että tietyllä tavalla niin silleen sitä pääsi kehittyä aika hyvin, koska kuitenkin aina jo siellä niin kuin oman epämukavuusalueen niin kuin siellä puolella niin tuli hypitty isompia hyppyjä yli, niin. Tuli mentyä kurveja paremmin ja näin. Et totta kai se varmaan sitten tietyllä tavalla kostautui myöskin sit niissä loukkaantumisissa, kun niitä alkoi tulemaan. Mutta miten sit sä itse aloit löytää sitä rohkeutta siinä sun ajamisessa, että mistä se sitten tuli? Kyllä se mulla aina oli enemmän siis niinku vaan sitten varmuuden ja toistojen kautta. Et niinku periaatteessa vähän se niinku hitaampi sinällään keino. Et niinku varmuuden kautta kyllä mä sanoisin niinku useasti, mutta tietysti oli sit niitä paikkoja myös, niinku missä oli vaan pakko niinku, tiiätsä, et vähän niinku kourasta tuolta noin ja niinku mennä vaan. Mut joo. Ja siihen CA-juttuun vähän, niin siis niinku, sit mä muistan itse asiassa sen Rauma-homman jälkeen, niin se seuraava kisa taisi olla silloin Pori. Ja silloin mä voitin mun nekan. Ja vitsi mä olin kyllä silloin siitä fiiliksissä, en mä muista. Se oli mulle iso juttu silloin. Joo, mä muistan. Mäkin taisin olla siellä silloin, niin sä otit holesutit tyyliin siinä. Tokas eräs, mutta sitten mä kaaduin. Joo. Okei. Okay, mut eka erä mä voitin. Joo. Joo. Mut sit sen jälkeen, niin oliko se sit niin, että 2012 oli sit sun eka EM-vuosi tavallaan? Joo, tai siis justiinsa 2011 mä en ajanut muuta kuin vaan siis ehkä jotain Viroa ja niinku, siis Suomen kisoja. Ja silloinhan oli enemmän kansallisia, että pystyi ajaa niinku, enemmän kisoille pohjoisen kierrossa muuta.
tuli vedetty niitä, mutta sitten just 2012 mä olin siis venähtänyt tosi paljon pituutta jo silloin, vaikka mä olin vain 13-vuotias, niin mulla oli isorunkoinen 85. Okay. Ja joo, mä itse asiassa tiennytkään, okay, mulla oli isorunkoinen 85 silloin, ja alkukaudesta mä olin vielä niin hyvän kokonen, mutta sen koko kauden aikana mä kasvoin joku 10 senttiä, niin silloin, että alkukaudesta meni tosi hyvin, ja sitten loppukaudesta alkoi olemaan tosi vaikeeta. Että mä aion niinku Suomessa piikillä, niinku kaikki Suomen kisat piikillä silloin, niin liigat ja tällä. Se oli eka vuosi, kun oli piikkiliigaa. Ja niin mä voitin itse asiassa sen ekan piikkiliigakauden, mikä oli silloin, niin okay. Voitin. Mutta joo, muistan silloin sillä 85:llä vaan se eka EM, niin mä olin siellä Tanskassa silloin podiumilla kakkonen. Ja sitten siinä oli se Pohjoismaiden mestaruushomma kanssa samaan aikaan. Säkin voitit sen vissiin seuraavana vuonna. Joo, mä muistan sen kerran, kun sä voitit sen, niin siellä oli Puutisi voitti silloin sen kisa. Eikö se oli Tilo Wittler-Baumer? Muistatko sä yhtään? En muista. Se oli se saksalainen ihmetalentti, kuka oli vähän, tiedätkö, niinku, sillä oli vähän mahaa ja tiedätkö, sillä, niinku, että se oli oikeasti niinku, ihan ihmetalentti. Ja sitten seuraavana vuotenahan se ei päässyt enää piikeissä mihinkään, kun piti olla vähän kondiksessakin. Ei kun niin joo, nyt mä itse asiassa muistankin joo. Ja sitten Adakis, se taisi pärjää vielä sen jälkeen, jos se Adakis ihan... Ei kun se oli vuosi sitä ennen itse. Se pärjää sadakin hyvin, mutta joo, en muistanut. Se on vähän unohtunut. Kyllä. Joo. Kyllä. Mut joo, siis niin kuin sanoin, niin siis se rupesi olemaan koko ajan vaikeampaa se mun niin kuin ajaminen sillä pienellä pyörällä, niin kuin kun mä oikeasti kasvoin niin kuin tosi kovaa vauhtia siinä. Mutta piikillähän se oli sit niin kuin, alkoi mennä tosi hyvin ja itse asiassa loppukaudesta, pakko sanoa, mä muistan siis koko kauden varmaan highlight niin kuin sen EM-podiumin lisäksi, niin oli joukkue SM, niin kuin karsintaerä. Mä olin siis piikillä, oliks mä vielä 13 siinä kohtaa, niin mä olin karsintaerässä MX2 joku 5. vai 4. Okei. Okay. Joo, siis mä olin lähes 3. ihan taas vakiopiikillä ja sit niinku tipuin vaan 4. tai 5. Ja mä olin siis Vantaa 2. silloin, mä olin niinku ykkösjengiä niinku ennen. Okei, okay, niin ja toi oli 13-vuotiaana? Joo, tai no sanotaan varmuuden vuoksi, että mä olin täyttänyt siinä syksyllä jo 14. Mutta no 14, mutta niin. Kuitenkin. No, mutta todella nuori. Se meni hyvin. Mutta sitten seuraavan päivänä mulla iski välivapaa sellaisella nokalla ja vedin etukäyt ympäri ja polvi meni rikki. Okei. Okay. Se oli eka sellainen niinku, isompi loukkaantuminen. Okei, okay. Mitä sulla meni siitä polvesta? Se oli joku ristisidät tuolta vasemmasta polvesta, mutta sehän ei ole vaivannut ollenkaan niinku, sen jälkeen. Niin ja sitä ei tarvinnut leikkaa tai mitä? Leikattiin. Okay. Silloin. Joo, se oli mun ensimmäinen leikkaus. Kauan sulla oli sit taukoa sit sen jälkeen? En mä muista, jonkin verran. Normaalisti mentiin sit niinku jouluaikaa Espanjaa ajaa. Mut siis sä olit totta kai silloin tosi nuori, niinku jos sä olit just täyttänyt 14 tai tälleen näin, niin tajusit sä itse sitä silloin, että et mitä se niinku tarkoitti vai oliko se niinku vaan... Siis kyllähän mä nyt kelasin niinku aina junnuna tai nuorempana, että mä oon niinku ihan hyvä, mutta kun halu oli niin paljon isompaa, että jos kukaan oli mua niinku, tiedätkö, sama ikäinen niinku parempi, niin mä en ollut tyytyväinen. Niin siis, no varmaan itsekin tiedät. Niin siis vasta myöhemmin sit niinku nyt joskus 20 ikävuoden jälkeen tajunnut, että niinku, vitsi, olihan mä aika hyvä. Niinku, tiedätkö? Ymmärrän. Siis kyllä sama kai itsekin taistelin, että mä haluaisin aina olla paras mun ikäinen. Tai niin. Siis sille, mä en halunnut, että kukaan mua nuorempi tai niin. Sama ikäinen olisi parempi. Sepä se. Mutta sitten kun tuli Prado, niin sitten mä olin ihan rikki, kun se oli vuoden nuorempi. Niin. Se oli parempi, niin se oli kyllä vähän... Voin kuvitella sama fiilis, mikä sulla oli silloin, just, kun mä voitin sen Raumalla. Mutta sitten mä muistan itse, nyt tuli mieleen, mä muistan sen Pori. Sitten kun se oli Poika saunoa -biisi. Niin. Itse mä innoisin sitä biisiä niin varmaan 10 vuotta sen takia. Ai jaa. Joo, kun mä muistan... Sä fiilistelit sitä. Joo, siis se oli kyllä mun, juttu. Mä inoisin sitä. Se on toiminut sitten taas mulle aina tosi hyvin. Ei, siis se oli mulle tietysti tosi pitkään, siis ihan sikapitkään. Mä inoisin sitä yli kaiken. Siis, joo, ei nyt mä muistin vasta. Niin mut olikin. Se johtui siitä. Aika hauska. Just se päivä, kun mä hävisin niinku kunnolla sulle siellä. Joo. Ei saa kyllä. Mut joo, eli molemmilla on periaatteessa ollut tosi vahva se kilpailuvietti niinku ihan junnusta saakka. Mut niinku mä tarkoitan sitä, että... Tuntuuko susta siltä, että sä niinku koko aika lähdit kehittämään ja tuntuuko susta siltä, että okei, nyt sä oot saavuttanut niinku pisteet, sä oot 14, sä pärjäät niinku jollekin parikymppisille kuskeille, Suomen parhaimmille. Niin tuntuuko sulta silleen, että okei, että nyt sä oot tietyllä tavalla niinku sun huippupisteessä siihen mennessä ja sit tulee niinku kauhea loukkaantuminen, niin tuntuuko se tietyllä tavalla pahalta?
Ei siis silloin 14-vuotiaana, jos meinaat sitä, kun tuli se loukkaantuminen, niin ainoa, no se oli kauden vikakisa muutenkin, niin kun, että siitä olisi lähtenyt off-season niin silleen normaalisti ja näin, niin ainoa mitä mä mietin siinä, kun niinku se meni rikki, ja totta kai se sattui, mutta mä vaan itkin sitä, niinku, kun mä tiesin, että mä en pääse ajaa pitkään aikaa. Mä en miettinyt mitään muuta. Okei. Okay. No, aika jännä, mitä lapsen mieli toimii. Niin, no siis totta kai. Mutta sä et miettinyt niinku sun omia tavoitteita. Totta kai, niinku, jos miettii nyt konkreettisemmin, sä haluaisit olla niinku paras sun ikänä. Mm. Mutta miten sulla niinku, tavallaan sun omat tavoitteet ja unelmat siihen vaiheessa, niin oliko sulla sellaista tietynlaista, että okei, nyt kun sä oot 15, niin sä haluat olla vaikka MX2 Suomen mestari tai mitä ikinä. Oliko sulla jotain tällaisia tavoitteita? Suomeen mulla ei ollut kyllä sinällään tavoitteita. Jos nyt totta puhutaan, varmasti tiedät, niin siis niinku, ei silloin kun katso niin paljon pidemmälle ja isommin, niin Suomi ei merkinnyt mulle yhtään mitään. Et, niinku. Kyllä. Et vaikka Suomessa meni hyvin, niin olihan se kivaa, mutta ei se niinku merkinnyt yhtään mitään. Et muistan, mä ajoin seuraavan vuoden siis MXJ:tä ja siis mä itse asiassa just siinä edellisenä vuoteen 2012 mä kelasin, että mä olisin ajanut EM:ää, mutta no sinne ei vaan käynyt sillä. Eihän mulla ollut paljon sanavaltaa siinä kohtaa kuitenkaan, niin kuin faija päättänyt. Mutta siis niin kuin, MXJ:tä joo, sitten tuli ajettu jotain MX2, niin kuin sai ajaa, silloin tuli se uusi sääntö. Mä ajoin piikillä siis silloin niin kuin koko kauden ja pari EM:ää. Niin mähän voitin sen MXJ:n Suomen Cupin silloin aika itse asiassa suvereenisti loppujen lopuksi, vaikka mulla oli pari nollaa erää siinä. Niin, mutta kun se ei, niinku, aina kun mä voitin siellä, niin se ei niinku musta tuntunut miltään, mä en edes niinku tuulettanut. Ja siis niinku, tiedät sä, faja jossain vähän muista, se suuttui mulle, kun mä en edes tuuleta. Niinku, mut mä oon vaan niinku, ei se niinku oikeasti, jos nyt rehellisellä on, niin hirveästi niinku mieltä lämmittänyt silleen, niin sitten mä rupesin vaan tuulettaa sen takia, kun se suuttui mulle. Ai hitsi. Joo, siis toi oikeesti, mä en tajunnut, että on ollut niin samanlaisia tuntemuksia, koska joo, itse tunsin ihan täysin samaa. Mutta miten sinne maailmalle, oliko sinne tavallaan, niin seurasit sä hyvin tarkkaan, mitä Ken Roxeni teki ja Eriksi, niin oliko sulla niin tavallaan... Mä oon aina ollut siis Roxeni-fani, niin kuin ihan pienestä pitää, mä olin tosi iso Roxeni-fani kyllä. Niin, joo. Ja sä tiesit silloin just, että mitä Roxeni on tehnyt. Mm. No muistat sä, että mitä Roxeni on tehnyt, tiedätkö, jos miettii sitä, että minkä ikäisenä se teki mitäkin. Niin... Joo joo, mutta siis sehän oli ihan niinku supertalentti, niinku aivan niin edellä muita niinku ikäisiä. Niinku, mutta siis sehän voitti vissiin ekan MM:nsä 15-vuotiaana. Kyllä. Ihan käsittämätöntä. Niinku, et, kyllä mä silloin yritin vähän niinku itselle, tiedätkö, sitä niinku, et ymmärtää sen, niinku, että toi ei ole niinku oikeasti ihan normaaliikaan. Niinku, että ei voi vaatia itseltänsä niinku niin suuria, että nyt kun täytän 15, niin voitan vitsi ekan MM:n. Niin. Joo, ei. Kyllä mä tiesin, niinku, että mä en ole mikään niinku supertalentti. Mä ajattelin, että mä oon vaan niinku normaali ja niinku mä haluan saavuttaa niinku niin paljon kuin mä vaan itse pystyn. Mutta oliko sulla mitään sellaista, että okei, että kun sä oot 18, niin sä haluat voittaa maailmasta. Oliko sulla mitään sellaista niinku, tavallaan mielessä niinku iän puolesta? Vai siis, silleen, että, okay. Mä oikeastaan on pakko sanoa, että niinku, kun mä olin junnu, niin se voi johtua oikeastaan niistä piireistä kans, mitä siinä ympärillä silloin oli. Niinku, et, se on muuten iso juttu. Se mitä sun ympärillä puhutaan, niin se vaikuttaa suhun ja sun ajatuksiin. Niinku mä meinan niinku sitä, että jos mentiin vaikka johonkin ulkomaan kisoihin ja sitten niinku kaikki muut suomalaiset kattoo, tiedätkö, niitä ulkomaalaisia, kun olisi jotain niinku, tiedätkö, alieneja tai noille ei voi pärjää, niin sitten meinaa tulla vähän sellainen samanlainen, tiedätkö, niinku uskomus itselle ja niinku ei edes, vaikka niinku haluu pärjää, niin ei edes niinku meinaa uskoa sitä oikeasti mahdolliseksi. Niin mulla oli hyvin pitkään niinku sellainen, niinku, että kyllä mä haluan tosi kovaa, mutta niinku ei oikeasti uskaltanut uskoa siihen niinku tarpeeksi. Ja sitten se rupesi itse asiassa muuttua, niinku, kun rupesi tulee pikkuhiljaa menestystä ja niinku rupesi vaan uskoa enemmän ja enemmän itteensä. Okei. Et, joo. Toi on niinku oikeasti mielenkiintoista, koska mulla sitten taas oli silleen, että jos mä katsoin niinku Roxenia, niin mä olin silleen, että okei, tuohon mä haluan päästä. Mm. Tiedätkö, ehkä vähän silleen, että okei, no ehkä vuoden myöhemmin, puolitoista vuotta, mutta siis silleen, että ihan liian aikaisin, tiedätkö, että mä olin omat tavoitteet liian korkeiksi. Ja siis tästä mä luulin, että sen takia just niitä loukkaantumisia tuli niin paljon, koska ei osannut ottaa niinku okei, no tälleen pikkuhiljaa, vaan oli niinku itselle sellainen, että ei hitse, että pakko päästä sinne heti. No itse asiassa me katsottiin aika paljon Paulus Jonassia.
niinku, tai kun se oli niinku, no, päälle vuoden vanhempi ja sillään, niinku, sellainen normaali tosi hyvä. Niinku, ettei mikään supertalentti, vaan että sellainen niinku, normaali niinku, periaatteessa. Niinku, et ihan mennään siinä prosessin mukana, tiedätkö, niinku, että se oli niinku, aina niinku, ikäluokkansa paras. Ja niinku, periaatteessa aina missä se ajoi, niin se oli niinku, paras. Kind of. Niin sitä niinku tuli katsottua kyllä. Siis kyllä. Ja siis totta kai, jos miettii niinku ylipäätään Roxanen tilannetta ja muuta, niin ne lähti niin aikaisin nousee siinä ylöspäin. Sama Herlingsikin. Että kyllähän se nyt oli ihan niinku tiedossa, mutta jotenkin mä en itse vaan osannut niinku hyväksyä sitä. Niin. Tai siis silleen, että et just toi niinku Paulus Jonas, niin sehän tunsit sen henkilökohtaisesti aika hyvin jo silloin niinku nuorena. Niin oliko se sitten tavallaan, niinku, kun sä näit sitä lähetä, että olitte vaikka samaan aikaan reenaamassa tai tällaista, niin pääsit siinä jollain tavalla niin lähemmäs? Niin, itse asiassa mä en silloin junnupan vielä tuntenut sitä. Se oli vaan kun siis tietysti isä tunsi sen Latvian, mikä tää nyt on, dealerin tietysti. Ja sitten se dealeri tuki Jonassiin, niin vähän silleen tiesi niitä juttuja sieltä. Ja niin kuin aina sitten isä niin kuin jotain kertoi ja puhuttiin siitä. Niin se oli enemmän silloin sitä, mutta siis nykyään mä tunnen Paulsin hyvin. Että niin kuin, ei siinä mitään. Mutta joo, kyllä sitä niinku mietti paljon, että niinku pyrkisi siihen. Mm, kyllä. Mutta siis Paulus Jonas, niin siis sanotaan näin, että sehän ajoi pitkään kanssa 85-osalla, että se ei ollut mitenkään silleen, että se olisi noussut sieltä hirveän nopeasti ylös. Ja sehän voitti piikkien EM. Mutta siis kuitenkin, jos me miettii, niin silleen, niinku, että kun se ei ollut mikään niinku supertalentti, sehän on vaan niinku tosi kova tekee hommia, niin tota, sehän on siis 65 maailmanmestari, 85 maailmanmestari, piikkien maailmanmestari ja MX2 maailmanmestari. No, saa nähdä tuleeko siitä niin kuin MXGP joskus, mutta niin kuin, se on kuitenkin, tiedätkö, aina noussut sen prosessin mukaan periaatteessa niin kuin ikäluokkien, tiedätkö, sille, niin kuin, just siihen niin kuin aikaa periaatteessa, mihin se on mietitty. Kind. Totta, toi on muuten ihan todella hyvä pointti, ei tuli edes mieleen toi. Ja onhan noit periaatteessa muitakin, että nyt ei tule ihan heti mieleen. Mieleen just kuka olisi sellainen henkilö, mutta siis Hopperihan oli tietenkin yksi, sehän nousi tosi nopeasti sitten niin MX2, mutta siinä oli periaatteessa 65, 85, sitten oli Piikens niin siellä nopea ja näin. Niin. Mut joo, silleen niin kuin, että no, kyllä mullakin vähän niin kuin liian kauan kesti hyväksyä se, että miten joku voi olla niin hyvä, tiedätkö, niin, kuin, niin paljon parempi kuin muut. No mietipä niitä jotain 20-vuotiaat, ketkä on ottanut turpaa 15-vuotiaalta Roxanilta, niin miltä se on tuntunut. Niin, ei se ole varmaan auta muuta kuin vähän niin kuin melkein hyväksyä se, että niin kuin ei itse ole vaan noin supertalentti. Että jotkut kehittyy myöhemmin kuin toiset ja itse asiassa sen näkee nykyäänkin. Että niin kuin jos Prado oli niin kuin tosi nuorena, tosi hyvä, niin esimerkiksi tänä vuonna niin aika monesti Fernandes pisti sitä pataa. Ja Fernandes ihan niin kuin ei ollut kyllä, se on vasta nyt noussut noin hyväksi oikeastaan. Kyllä, siis Fernandeshan on ollut aina silleen, no just niin kuin sanoin, mediocre, tai siis sellainen joo, ihan siis ok. Hyvä, mutta ei niinku mikään sellainen niinku extraordinary. Mm, siis juurikin näin. Tai sitten jos miettii just Renauksi, se tuli piikki, ei siitä ennen tiennyt mitään. Ne. Vialle, se 85 siis oli jossain kympin joukossa, piikis ei oikein näkynyt missään. Ne. Puolikkaan sitten jäämis pärisi jotenkin, mutta tota, nyt se on kaksinkertainen mestari. Joo, ja itse asiassa niin kuin, ton takia pitääkin nostaa esille se, että tota, se on niin kuin, hienoa ja hyvä asia, jos junnun tulee niin kuin, menestystä ja se luo uskoa tulevaan ja se auttaa niin kuin, tiedätkö, saamaan varmasti tukijoita ja se niin kuin, ruokkii sitä koko prosessia. Mutta jos sulle ei tule niin kuin, vielä junnuna, niin se ei tarkoita sitä, että niin kuin, sulle ei voisi myöhemmin tulla. Jos miettii vaikka jotain Kevin Horgmoa, se ei ollut ikinä mikään niin kuin, junnutähti oikeastaan. Se oli 85 ei juuri mitään. Siis se oli siinä niinku selkeästi tota yhden tavallaan takana. Et se oli niinku joku 5-10 välillä niinku aina. Siis piikeissä oli sit ihan niinku hyvä jo, kyllä. Mut ajoi piikille jo 13-vuotiaana, se siirtyi jo piikkeihin. Niin tai, siis 14-vuotiaana, että se ei ajanut sitä vikaa vuotta kassarilla. Kyllä. Niin sehän ei päässyt oikein erään ja muuta. Mutta niin se oli 17-vuotiaaksi saakka piikillä. Niin olisiko ollut niin, joo. Niin tota, sittenhän se nousi kaksipuolikkaan se EM, niin yhtäkkiä se eka vuosi se oli ihan sairaan nopea. Mutta sitten se jää niinku muutamaksi vuodeksi vähän niinku samalle vauhtitasolle junnaamaan oikeastaan. Et sehän meni sitten niinku MX2 niinku huonoa tiimiä, se oli huono juttu, joita tulee takaisin EM,
mutta sitten oli hyvä tiimi ja nousi niinku sit, ja nythän oli ihan huikea toi eka niinku tollanen kunnon kausi. Niinku. Siis ehdottomasti. Ja siis kyllähän toi on vaatinut ihan järjetön panostusta niinku Horkmolta itseltä ja sen perheeltä. Niin siis, sehän on joka vuosi silti rennunut Espanjassa, niin ollut koko kauden jossain. Et kyllä se on niinku vienyt rahaa, vienyt energiaa, vienyt sitä, että se oikeasti jaksaa nyt tehdä sitä. Niin koska siis niinku monella just tuollaisessa tilanteessa niin tulee just sellainen fiilis, että okei, et ei tässä tule mitään. Niin. Mutta sitten taas toisaalta jos vaan jaksaa painaa ja tekee, niin sit se saikin sen kavan tehdä paikattaa. Se on. Siis ja itse asiassa tuossa voi sanoa saman tien itsellä kans, niinku, että nyt siis mitä viimeiset 5 vuotta niinku, ollut silleen, niinku, no oikeastaan aikamoista vuoristorataa, että silloin 18-vuotiaanahan mä olin kyllä tosi hyvä, niinku, oli hirveä vauhti kyllä päällä ja kaikki oli silleen, niinku, reilassa, kunnes tuli se niinku, olkapään loukkaantuminen ja sitten siihen päälle toi polvi, kun ei vaan no, uskottu lääkäri niin sanotusti. Ja tässä tullaan sitten siihen, että kun loukkaannutte, niin oikeasti hoitakaa itsenne ensin kuntoon, koska voi sattua niin paljon lisää vielä sen edellisen loukkaantumisen takia. Niin mutta kuitenkin siitähän mä menin tosi alas, että joutui oikeasti kerää itsensä ylös sieltä, eikä pitkään aikaa päässyt, koska siis loukkaantumiset vaivas niin pahasti. Ja itse asiassa vastaan viime vuonna, siis 2021, mä tein pitkästä aikaa kehitystepin niinku takas vähän niinku siihen, missä oli ollut tai jopa vähän pidemmälle. Ja sitten nyt tää vuosi oli taas pieni harppaus. Niinku. Ja se on vaatii, että se siitä, niinku, että siis saa tarpeeksi pitkän ajanjakson, siis niinku ehjän ajanjakson, että saa niinku reenattua paljon laadukkaasti. Ja silloin se kehittyminen tulee. Et niinku, sitä menossa olla vähän liian ankara itselleen, että niinku, et siis ajattelee, niinku, että heti kun tulee loukkaantumisesta, niin pitäisi olla heti samalla tasolla, missä oli. Mutta kun ei se vaan toimi, niin et niinku, se vaatii sen pidemmän ajanjakson. Niinku. Siis ehdottomasti ja varsinkin silloin nuorena. Tai niin. Siis silleen, että mä ainakin koin itse sellaista kauheasta painetta siitä, että jos mä en nyt menesty, niin mä en tule samaan tiimipaikkaan tai jotain tällaista. Sepä se, just niin. Mutta sitten taas toisaalta, niin kun miten sä sait itse pidettyä itsesi niin tietyllä tavalla rauhallisena, jos nyt mennään just tuonne niin 2017 tuonne, kun sä kuitenkin olit saavuttanut sitä parasta menestystä. Eli sä olit voittanut EM:n ja sä olit EM:n johdossa. Niin jos sä oikeasti kuvittelet itse siinä tilanteessa, niin kyllähän se varmasti tuntuu siltä, että sä voi nytten lähteä pois puoleksi vuodeksi, 7 kuukaudeksi. Kun kaikki unohtaa sut tavallaan, niin. Kun sä oot nyt sun huipulla. Niin ja justiinsa se, että kun oli niinku just sen EM-sarjan johdossa, niin on vähän niinku silleen, että periaatteessa niinku unelmat käymässä niinku siinä kohtaa periaatteessa toteaa ja sit vedetään matto jalkojen alta. Niinku, se oli kyllä tosi rankka juttu silloin henkisesti, niinku, että eihän tää on niinku vaan todellista. Et miten niinku nytte? Ja mullahan oli siis niinku lähti olkapää silloin sijoilta ja se ei ollut niinku vain mikään perus, että olkapää sijoilta, vaan että mä hänen kaatunut, vaan mä laskeudun tosi huonosti niinku pyörän päällä niinku alas, kun niinku lähti hirveät niinku vahinkolinkut. Ja sitten mä tulin alas, niin mä olin jotenkin niin oudosti pyörän päällä, että se niinku pyörän voima niinku rykäs sen niinku olkapään sijoilta ja se niinku repäs noi hermot, tiedätkö? Niin mulla tuli niinku tosi paha hermovaurio tähän olkapäähän. Niin siis mullahan oli niinku käsi tunnoton monesta kohtaa ja siis niinku mä en pystynyt edes kätellä ketään. Siis niinku jos mä laitoin sormet suoraan, niin mun käsi meni näin. Sitten kun mä laitoin sormet niinku tai nyrkkiin, niin sit mä laitoin niinku pystyin pitää suorassa niinku sitä kättä. Ja siis niinku mä en pystynyt nostaa tiedätkö, niinku kyynärpäätä ylös. Ja siis oli niinku moni lihasti, että se meni, sehän oli vaan luuta ja nahkaa tää mun käsi. Mutta silti, kun ei voinut vaan uskoa todeksi, niin yritti, tiedätkö? Yritti vaan niinku tulla ja ajaa. Ja se on itse asiassa aika hullu, niinku, että miten se tehtiin. Siis niinku, totta kai mulla oli teippaukset olkapäissä niinku tuki siinä, mutta siis kun mä en olisi pystynyt kääntämään edes kaasua kunnolla, niin siis me laitettiin kinesioteippiä tosta noin muutama pala tonne noin, että mulla oli tarpeeksi voimaa kääntää kaasua. Joo. Okei. Niin, nyt voisi niinku miettiä, että niinku, oliko se fiksu, no ei sit niinku todellakaan, mutta kun halu oli niin kova. Ja siis sehän oli vaan ajan kysymys, milloin oikeasti sattuu. Et kyllähän mä vedin siinä niinku useammat niinku isot lipat, missä olisi varmaan pitänyt oikeasti käydä jotain. Mutta sitten loppujen lopuksi kävi. Tuli vedettyä niinku elämän isoimmat lipat niinku sen takia, kun ei ollut vaan voimaa.
No, kerro nyt niistä lipoista, kun päästiin tähän näin, että mitä siinä kertoo. No se oli itse asiassa just silleen, niinku, että joku heinäkuun aika, että se alkaa olla, että se niinku, kauden vähän niinku loppu ja silleen pisteet on jo mennyt. Ja sitten alkaa vaan niinku olla silleen, että päätös, niinku, että menee nyt siihen leikkaukseen. Keskeyttää tämän kauden, menee nyt siihen leikkaukseen. Että tota, sitten on niinku valmiimpi aloittaa aikaisemmin reenaa. Se oli Portugalin sen EM:n jälkeen. Säkin taisit olla siellä, joo. Niin tota, sitten sen jälkeen päätettiin, että okei, mutta mä haluan ajaa vielä yhä SM:n tota, niinku sponssien takia Karkkilas seuraavan viikonloppuna. Sitten mentiin tota, liiton leirille, tai siis yksi päivävalmennus vaan Salossa. Niin tota, mä menin sinne vielä yksin itse asiassa niinku autolla. Niin tota, sitten mä en muista mihin suuntaan se nykyään menee, mutta siellähän on se metsän vieressä se iso pöytähyppyri, niin me vedettiin niinku sprinttivetoja ja tota, mun lähti niistä patikoista vähän niinku tiedätkö, lapasesta ja tota, silleen varmuuden vuoksi vielä jalka pois tapilta ja tota, silleen niinku normaalisti just se vauhti, missä hypätään niinku yli about, niin mä hyppäsin niinku sivuun ja mä katsoin ilmassa niinku, että jotenkin puoliksi vaistomaisesti, että niinku, ei ole mitään mihin tulla tiedätkö, pyöränkaan alas, niin mä hylkäsin pyörä. Ja sitten mä tulin tiiätkö, sieltä monesta kohan metristä kuin 4-5, niin mä tulin jaloilta ja siihen kovalle tasaiselle. Et siis oikeastaan onnekas, ettei käynyt enempää toisaalta, mutta niinku toi polvihan meni niinku aivan niinku rikki. Siis oliko se step up siellä takana? Ei vaan, siis se oli niinku siinä alhaalla. Tiiätkö? Siis se lähtösuora. Niin maalihyppyri tavallaan. Niin, mutta sen jälkeen. Aa, niin se. Niin. Okei. Okay. Niin tota, joo. Lensit sinne lähtösuoran puolelle. Joo, kyllä. Se on oikeastaan aika korkea lento, mikä siitä tulee. Oh. Se oli kyllä joo. Kyllä siinä heti tunsin, että nyt meni. Mutta lähtikö sulla tajuseen? Ei. Mä laskeuduin suoraan jaloilta ja siihen niin syväkyykkyyn periaatteessa. Ja siis sinne sanoin, että mulla tuli haimaakin jotain niin kuin jälkeen mustelmaa, en mä tiedä. Mut. Se oli kyllä niin kuin aikamoinen juttu. Jäikö sulla traumaa tosta? Tai siis silleen, tuliko toi uni jo? Ja silleen, niin kuin, eikö se mietit? Ei uni, mutta siis niinku, kyllä sen huomasi niinku sitten aina välillä ehkä niinku vieläkin, tai mä en tiedä onko se just siitä vai jostain toisesta lipasta, mutta siis se niinku, että ei ole ehkä ihan aina niin rohkea hypyissä kuin niinku voisi olla tai oli niinku skrubittamisen kanssa ja silleen. Mutta kyllä mä nyt silti aika hyvin pystyn vielä niinku hyppiä, ettei siinä mitään niinku silleen, mutta ehkä on puuttunut sellainen niinku ekstra, tiedätkö? Okei. Mutta sä et käynyt siitä mistään niinku urheilupsykologilla tai mitään sellaista? Kyllä mä siis on muutaman kerran urheilupsykologilla käynyt kanssa, mutta mä en yhtään muista juteltiinko me tosta. Niin, kyllä, ymmärrän. Kun siis mun liitteellä silloin Maggioros. Se kyllä jäi ihan sikapitkäksi aikaa. Siis se jäi niin kuin periaatteessa loppuajaksi periaatteessa. Okay. Kun se oli just niin paha tilanne, tai just mielessä koko tilanne ja näin, niin eihän sitten sen jälkeen tullut kaiken mitään ajamisesta. Tai siis silleen, että just kun tulee sellainen pelkotila, niin ja jo. Kun sulla on just joku juttu, mikä mietityttää, niin ei se sitten ole samanlaista. Ei saa sitä rentoutta, ei saa sitä flow-tilaa ja näin. Niin tota, mäkin yritin käydä urheilupsykologi, mutta ei se sitten auttanut. Tai siis silleen, että ehkä olisi pitänyt käydä aikaisemmin. Et en sitten tiedä, olisiko se sitä ottaa. Niin. Mutta siis kyllä mä väitän, siis okei, okay, vaikka mä nyt, jos miettii vaikka skrubittelua niin kuin nykyään, niin en mä selkeästi ole siinä niin hyvä sen rohkeuden takia kuin, niin kuin ennen. Tai niin kuin, että varmaan niin kuin, joo, pitäisi olla kyllä parempi salaa, vaikka nyt ihan hyvin pystyy vieläkin. Mutta siis silloinhan ennen sitä, niin ei mulla ollut siihen niin kuin mitään henkistä estettä. Että oikeastaan silloin 2017 ennen sitä loukkaantumista, niin mä muistan, mä koin itse olevani ainakin sen hetken EM:n paras siinä skrubittamisessa just nimenomaan. Sä olit. Mä olin siis oikeesti, jos katsoo jotain vanhoja videoita, niin on kyllä niinku aika sillä rohkea siinä nokalla kyllä. Siis ehdottomasti. Mutta joo. Mut siis jos miettii nyt tota, niinku oikeesti, miettii niinku crossia, niin tota, silloin kun sä oot ajanut parhaiten, niin mikä se sun niinku rohkeus, taito, flow-tila, ajotekniikka, ajosilmä. Mikä se niinku tavallaan yhtenäinen kokonaisuus siinä on ollut? Siis kyllä mä menin varmuuden kautta silti. Siis mulla oli itse asiassa tosi pitkää aikaa niinku ongelmia, että se aika ajos ja irtiottokyvyssä. Ja sitten me saatiin vihdoinkin niinku sille tehtyä tosi paljon hommia se eteen niinku parin talven aikana, että niinku pystyi rupeaa ottaa irti itsestään. Niin tota,
Mutta se tuli tosi makeasti, tiedätkö, siihen niinku sen varmuuden päällä. Että niinku sit pystyi vaan niinku ajaa periaatteessa sitä hirveet ätäkkiä ajoa koko erään täysin. Ja se oli niinku, no, hyvin toimivaa selkeästi. Mutta tietysti sit siinä oli se niinku kondis oli ihan äärettömän kova kans niinku siihen aikaan sen ikäiseksi. Kyllä, niinku et, no 18-vuotiaana mulla oli jo niinku tosi kovat kuntotestitulokset esimerkiksi. Ja niinku, en mä nyt kokenut, että siellä oli ketään muuta kuka olisi paremmassa kunnossa niin kuin silloin. Ja, se, mikä on kyllä pakko sanoa, niin itseluottamus on tosi kova asia. Niin kuin. Kyllä. Se, että jos sä menet kisaan ja sä kelaat, niin kuin, että sä voitat, niin silloin on aika hyvä fiilis mennä kyllä puomille. Jep, mutta jotta sen pystyy saavuttaa, niin se vaatii paljon töitä siihen taustalle. Niin on, ja se vaatii itse asiassa kans niin kuin pientä sellaista niinku, no, palkintoa ennen sitä, niinku, että sä tarvitset sen niinku, tiedätkö, merkin siitä, että sä pystyt siihen. Vaikka niinku joku, että vedät aikaan pohjat tai jotain silleen. Niinku. Niin, ei voi huijaa kuitenkaan itseäsi. Ei voi, se ei vaan toimi. Niinku. Just näin. Sitäkin on yrittänyt, ei se toimi. Se ei toimi ja sitten on vielä huono fiilis sen jälkeen. Niin jo. Mut jos miettii, niin kun sä olit EM:n kärjessä, eli mietitään nyt sitä 2017 kautta, eli Arkodi Trento ja Valkensvarri nyt varsinkin. Joo. Niin sä olit EM:n nopein, niin kun sä sanoit, että se oli niin kuin varmuuden kautta, niin miltä se itse ajaminen siinä erän aikaan tuntui? Tuntuuko se siltä, että sä meetäis kovaa? Valkensvarri on hauska juttu. Siis se niin kuin, että, no mähän olin muutenkin hiekkakuski aina silleen ollut. Varsinkin kaksipuolikkaan se oli vaan jotenkin mulla tosi hyvä tekniikka siihen. Niin ei se edes tuntunut, että mä ajan niin kovaa. Niin kun se oli vaan niin varmaa, tiiäks. Ja sit mun mentaliteetti vielä silloin niihin kisoihin oli se, että okei, mä haluan voittaa, mut mun ei ole pakko. Kun mä yritin olla, tiiäks, että on niin kuin sille, kerää niin kuin hyviä pisteitä koko kauden, koska mun tavoite oli se, tiiäks, mestaruus silloin. Niin mä ajattelin, että jos voitto on otettavissa, niin mä otan sen, mut jos se on tiiäks, niin kuin liian niin kuin kaukana, niin sit ei ole niinku mikään pakko, tiedätkö, väkisin, että menisi kaatuun vaikka sen takia. Niin mutta sitten se oli vaan niinku, se vaan oli sijoitettavissa, niin mä otin sen. Ja Gertsi oli silloin hyvässä vauhissa. No siis mä muistan itse asiassa toka erä, niin siis sehän oli niinku, joku, paljonhan se olisi ollut 10 sekkaa mua edellä, ja mä katoin, niinku, että vitsi Gertsi on johos tällä. Niinku, mutta sitten mä huomasin, niinku, että kun mä ajoin tiedätkö, sellaista niinku perusajoa, niinku sellaista perusvarmaa, niinku, että joku ehkä 90%, että mä otin sitä kiinni. Sitten mä ajattelin, no vitsi, jos mä tälleen otan sitä kiinni, niin laitetaan vähän lisää löylyä. Niin sit mä rupesin ottaa sitä oikeesti paljon kiinni. Ja sit niinku huomasin, että no pystyy voittamaan, niin tuli vaan voitettu. Miltä se tuntui siinä hetkessä, kun sä tunsit, että okei, nyt sä saat sitä kiinni? Miltä susta tuntui siinä hetkellä? No siihenhän tietysti, kyllä siinä rupesi vähän niinku jännittää, kun rupeaa miettimään voittoa. Mutta en mä tiedä. Mulla on kyllä aika hyvä paineensietokyky, mä sanoisin, aina ollut. Okei. Okay. Oletko sä päässyt niin kun siihen niin sanotusti flow-tilaan usein kisoissa? Se vaatii tosi paljon, niin kun, just niin kuin puhuin aikaisemmin, tossa, niin kun, että sitä pitkää onnistunutta treeniajanjaksoa, paljon laadukasta työtä ja kisoja sitten kanssa. Niin kun, että ei saa tulla katkosta oikeastaan, niin sitten siihen kyllä pääsee. Mutta niin kun, ei ole pitkää aikaa kyllä ollut niin kun silleen oikeaa sellaista flow-tilaa. Muistaisit sen, että milloin viimeksi? Tuleeko mitään mieleen? No se nyt on niin kuin ainakin se sata varmaan, että se Valkensvardi oli varmaan niin kuin, siis oikeasti joo, mutta siis jos nyt miettii silleen niin kuin vähän silleen kiltimmin itteensä kohtaan, niin kuin, että mikä voisi olla, niin no viime vuonna 2021, niin Mä en ollut vielä tarpeeksi hyvässä vedossa, niin kuin, että ei ollut päässyt vielä vetämään niin kuin tarpeeksi, että se aikaa jo settiin, mutta mulla oli tosi hyvä sellainen niin kuin beissi talvelta. Niin mitähän se nyt oli? No esimerkiksi Karkkila oli hyvä silloin esimerkki kyllä, niin kuin, että vaikka se olikin vain SM. Siellä ei tarvinnut yrittää niin kovaa, mutta se niin kuin perustekeminen oli tosi korkealla tasolla. Oli hyvä flow, sen mä muistan. Niin kuin, kyllä. Sillä. Joo. Mutta siis se on harvinaisleikkiä, siis en tiedä sellaista kuskia, kenen se olisi joka kerta. Ei tai voi siis, olla. Et kun kuvittelee, kun katsoo noita pro-kuskeja ja katsoo niinku suakin, kun sä ajat niin kyllähän se näyttää siltä, että siinä olisi. Mutta se, miltä kuskista tuntuu ja miltä se näyttää, niin se ei aina ole sama asia. Ei, se vaan, no,
sen näkee vaikeammin ja vaikeammin, mitä parempi kuski on. No siis ehdottomasti. Mut semmonen tuli kans mieleen, niin kun sä sanoit, että sulla on se rauhallisuus ja se varmuus on se, että mistä sä haet niin omaa suorittamista. Niin miten sä koet itsellä, sä sanoit siitä 85, kun sä olit pitkä, oli iso runko ja näin, se oli haitaksi, joudut siirtyä isompaan luokkaan. Mutta miten nyt sit niinku isolla pyörällä, niin oot sä kokenut sen hyödylliseksi, että sä oot pitkä? Riippuu paikasta. Jos on vaikka spoorimutki, niin sehän ei ole hyvä, että esimerkiksi pitkät jalat niin kuin mulla on, vaikka jostain syystä spoorimutkit on mun lemppareita, mä oon niistä tosi hyvä, niin siis se nyt on vaan tullut harjoittelun kautta. Mutta siis niin kuin, jos on vaikka wave section tai niin kuin paljon pattia, niin silloinhan mä pystyn oikeasti käyttämään mun jalkoja hyödyksi. Et niin kuin, no varsinkin kaksipuolikkaalla ja piikillä se oli tosi helppoa, tietysti, kun mä ajoin tosi niin kuin, takaa sitä pyörää. Ja mulla oli siis aina tietysti, niin kuin, kaasu yhdessä asennossa ja sitten niin kuin, tietysti, vaan veti vähän kuin soutulaitetta. Tietysti. Niin kuin, että, niin kuin, samaan aikaan kun työntää jaloilla, niin vetää, niin takarangas on aina maassa. Tietysti, että työntää sitä takarangasta sinne pattien väliin aina. Ja siitä saa niin kuin, niitä ihan pieniä niin kuin, tiedätkö, kymmenyksiä, milloin sit nopeampi kuin muut. Et tota, siinä mä oon ollut aina tosi hyvä, kyllä pakko sanoa, että se jalkatyö. Mutta nelipuolikkaan se on ollut vaikeampaa oikeastaan. Niin paljon tehoa, että se lähtee käsistä. Joo, just sen takia, kun se lähtee keulimaan. Että ei voi olla samassa niinku asennossa, että niinku pitää enemmänkin just niinku taistella, että on tarpeeksi edessä. Että voi olla kaasupohjas koko ajan, ettei se keuli ympäri. Ehdottomasti. Sä olet varmaan yksi harvinaisista crossikuskeista vertaa crossiemmistä soutulaitteena soutamiseen. Mutta tietenkin sulla on siis valehtelematta varmasti motocrossareiden, jos ei kovin, yksi kovimmista niin kuin peruskunnosta ja siitä, niin kerro hapenottokyvystä ja noista sun testituloksista vähän. No siis ennätyslukema, mikä mulla on siis ollut hapenottokyky, niin on 78. Niin kuin, ja jos nyt vateista ymmärtää mitään, niin 530 on pohjat mulla. Siis niin kuin, fillarilla 530 wattia. Monessa oli kisahallin, oliko se toinen vai kolmas? Siis, no jos nyt miettii, mä menin ekaa kertaa silloin loukkaantumisen jälkeen 2019 siis Eerikkilää silloin syksyllä, niin siellä mä vedin niinku siis kuulemma siis niinku parhaan, mitä on vedetty. Siis jos se sanoi se testaaja, kuka oli ollut 20 vuotta siellä niinku samoista, että sä et tehnyt sitä 20 vuotta sitä hommaa, niin et ei ole sanoa, että kukaan ei ole vetänyt aikaisemmin parempaa. Ehkä Litmanen joskus parikymmentä vuotta sitten, mutta ei muuta. Ja tota, siitähän mä paransin vielä, kun menin sinne kisakallioon. Niin ne sanoivat, että niinku ainakin top 3 tulos. Niinku. Et, kyllä mä silloin olin tosi kovassa kondiksessa, mutta en mä ole sen jälkeen ollut niin kovassa kondiksessa. Et, tiedätkö, se seuraava kausi, sit, kun tuli 2020, niin siinä alkukeväästä mullahan tuli siis keuhkokuume, tosi paha sellainen. Ja se oli vielä silleen, että niinku ei tajunnut sitä tarpeeksi äkkiä, että mä varmaan viikon hytisin sängyn pohjalla, tiedätkö, että annoin sen vähän niinku tehdä tuhoja niinku kehoa ja sitten niinku vasta tajusin, että okei, nyt pitää mennä kyllä lääkäriin. Niin. Sitten siitä kesti niinku tosi pitkää palautua. Ja joo. En mä tiedä, onko mä päässyt samalle tasolle enää sen jälkeen. Niin, miltä tuntuu, että joku vertaa, että sä oot yli paremmassa kunnossa kuin Litmasen Jari tai niinku Suomen parhaimpia urheilijoita ja sitten sanotaan, että no joo, sä oot paremmassa kunnossa kuin näin. Niin, tai siis, no, se sanoi justiinsa tolleen, mitä mä sanoin, ja kyllähän siinä tulee aika ylpeä fiilis. Niin kun. Ja kun mulla on kuitenkin siis, mulle henkilökohtaisesti on aina ollut tosi tärkeää se, että on kovassa kunnossa. Tai niin kun se on vaan jotenkin päähänpinttymä muutenkin. Et vaikka ei välttämättä edes tarvis olla aina niinku se kova kunto siinä, niin mä haluan olla se kova kunto siinä. Mut miten sä oot lähtenyt tekemään sitä, että jos miettii, että sä oot kuitenkin, jotta sä oot saavuttanut ton, niin totta kai siinä taas se, että minkälaiset geenit on ja näin, että ei kaikki ei pysty tekemään tota. Kyllä, kyllä. Mut miten sä oot itse, totta kai sulla on ollut valmentaja, sulla on ollut fyssäreitä ja kaiken näköistä, mutta miten sä oot itse tavallaan niin kuin tiennyt mitä tehdä, onko sulla aina ollut selkeät ohjelmat, oot sä kattonut sykkeet? Joo, siis totta kai niin kuin sykemittari on aivan täysin niin kuin must. Pitää käydä kuntotestissä niin kuin, ja saada sieltä ohjeet. Tietysti siis, no joo, jos nyt ei itse tiedä yhtään mitään, niin joku valmentaja, kuka tietää asiasta. Ja onkin pakko sanoa, että siis silloin kun eletään kunnon kohotusta, niin kuin mä tein sen, kun mä olin kyynärpää ja olkapää loukkaantumisen takia niin sivussa 2019 kauden, niin
mä elin niinku ihan veitsenterällä se koko niinku kesän siinä, niinku, että just siinä palautumisen tiedätkö, niinku kynnyksellä, niinku, että palaudunko vai en. Jossain kohtaa mä joudun ottaa oikeasti aika easy viikon, koska meinas mennä tiedätkö, yli. Okay. Mutta siis sitähän ei voi tehdä silloin, kun ajaa, koska niinku, sähän haluat, että sulla on mahdollisimman paljon energiaa siihen ajoharjoitteluun. Mutta siis se oli se hyvä juttu siinä, kun niinku, ei ollut mitään muuta elämässä periaatteessa. Joku kunnon kohotus. Sitten vähän vapaa-aikaa kavereitten kanssa. Mutta joo, se oli sillä, että mä yritin nukkua mahdollisimman pitkään joka yö. Mä en välittänyt itse asiassa, niin kuin, että okei, nyt pitää herätä vaikka 7 joka aamu. Ei, kun mä menin niin kuin, siis periaatteessa sitten, kun niin kuin, oli vähän niin kuin väsynyt joskus 10-11 ja nukuin pitkään. Ja sitten treenasin ihan veitsenterällä ja siis se, mikä tuli kans uutena siinä kohtaa, mikä selkeästi oli massiivinen hyöty, oli se, että mä rupesin laskemaan kaiken, mitä mä söin. Niin kun mä halusin vielä kiristää ruuvia, niin mulla oli siis vaaka ja sitten niinku sellainen applikaatio puhelimessa, mihin mä laskin kaiken. Ja mulla oli kuitenkin siis, mähän on aina ollut kiinnostunut ravinnosta ja niinku, tiedätkö, mä oon ymmärtänyt sen niinku hyödyt. Niin mä tiesin, niinku, miten mun kuuluu syödä kestävyysurheilijana. Niin laskin siis makrot, kalorit joka päivä just sen kulutuksen mukaan. Ja sitä mä kerkesin tekemään varmaan joku 3 kuukautta niin kuin putkea. Ja sitten näki kyllä aikamoiset tulokset kuntotestissä. Että oikeasti se ravinto on iso juttu. Ja mikä tuo ajankohta siis oli? Se oli 2019 niin kuin, no, alkukesä ja sinne joulukuulle saakka. Ja siinä oli se, niin kuin, mistä mä aloitin niin kuin treenaa. Alkukesä, joo. Mä loukkaannuin silloin keväällä. Joo. Siis mä vaan muistan, sä laitoit Facebookiin jotain sun reenijuttuja yleisesti, niin mä en enää muista niistä, mutta haluatko vähän kertoa? Se oli aika hullu määrä, mitä sä teit siinä, niin joo. Yleisesti kuin konkreettisesti, miten iso määrä tavallaan viikossa? Kyllähän sitä oli paljon. Vähän, se pitää muistaa sit niinku aina, että niinku se riippuu tosi paljon siitä niinku ajanjaksosta, että paljon niitä tunteja tulee. Niinku peruskuntakaudellahan tulee paljon, koska pitää tehdä tietysti, pitkää settiä matalalla sykkeellä. Mutta sitten vaikka niinku siis kilpakauden aikana, niin ei siinä kannata edes tulla paljon. Sä haluat tulla freesin niinku viikonloppuun varten. Niin mitähän siinä nyt olisi tullut niinku täyttä työtä ilman taukoja. Siis kyllähän siinä jossain niinku 20 tunnin niinku siinä niinku huitteella oli. Mutta siis niinku sekin pitää muistaa, että se on ollut niinku aika kaikki niin kuin oikeastaan sitä kardiopohjasta. Et mullahan ei ollut hirveästi mahdollisuutta siinä kohtaa tehdä vielä mitään niin kuin, tiedätkö, muuta niin kuin lihaskuntoa sen sellaista. Mutta siis siinähän oli sitten tietenkin monta treeniä päivässä myös. Joo, siis niin kuin, oli niin kuin 2 tai 3, joskus oli 4 jopa. Mutta sitten jos mulla oli itse asiassa niin kuin sellainen viikon pisin PK-lenkki, niin sitten se oli vaan se. Ja sen jälkeen mä olin niin, niin rikki, että ei muuta kuin voinut maata sängyn pohjalla niin kuin, ja odottaa seuraavaa päivää. Oletko ollut itse hyvä muuten niin kuin dokumentoimaan sun omia kaikkia reenejä ja muuta, että oletko pystynyt pitämään reenipäiväkirjaa aina? Joo, tai siis mulle riittää se, että kun mulla on siis Polarin kello, niin se menee sinne päiväkirjaan ja siis välillä heittää sinne jotain kommenttia. Ja sit mä oon laittanut aika hyvin lajeja siihen tiedätkö, niin kuin vaihtoehdoksi, että niin kuin, jos pitää käydä kattoa jälkikäteen, että mitä on tehnyt. Niin sitten. Okei. Onks mikä sun itse lempijuttu on? Et mä katsoin sulla ainakin kuntosali sulla jonkinlainen yhteistyö sieltä sulla paljon postauksia, mut niinku yleisesti sä käyt kuntosali, mitä sä tykkäät tehdä siellä? No siis se mun pitää kyllä sanoa, että ennen polvivammaa, niin mä oikeasti rakastin juosta. Niinku mä tykkäsin juosta ja se oli aika hauska juttu sillä, että no Vehviläinen pisti mut juoksemaan silloin tosi paljon niinku pienestä pitää ja silloinhan mä en tykännyt sit ollenkaan. Mut sit joskus niinku 16-vuotiaana mä huomasin yksi kaunis päivä, että vitsi mä tykkään tästä. Niinku siihen vaan kasvoi siihen hommaan ja niinku nykyään mua harmittaa, että mä en voi oikein juosta niin paljon kuin haluais. Mut se olisi niinku yksi juttu. Okei. Okay. Sit tietysti niinku pyöräily. Vähän riippuu, jos niinku maastopyörä, niin pitää olla tietysti kivat reitit. Sit maantiepyöräily on sikajees kesällä, niin tykkään oikeasti tosi paljon. En Belgiassa, siellä se on tosi tylsää, mutta Suomessa jees. Tiedätkö, kun on vaihtelevuutta. Joo, siis totta kai.
se mikä on tullut oikeastaan uutena, silleen, niin kuin mitä ei silloin oikeastaan kaksi puolikkaalla vielä tehnyt, ja sen kanssa pitää olla varovainen, niin on tiedätkö, tämä ihan vaan niin kuin oikeastaan puhas voimaraja. Mutta nelipuolikkaalla sitä on kyllä, mä sanon, vähän pakko tehdä. Niin ja sitten jos miettii sitä olkapäätäkin, niin voimataisethan niin. Hävinnyt siitä kyllä. Joo, ehdottomasti. Niin kuin, että sehän on niin kuin myös puoliksi niin kuin ihan vaan kuntoutusta periaatteessa. Mutta siis sit mä kyllä nautin nykyään niinku, siis voimaharjoittelu. Et niinku, esimerkiksi nyt niinku, kun mulla on ollut off-season loma, niinku periaatteessa ei niinku, mä oon antanut itselleni niinku, aikaa niinku, hengähtää, mutta sitten niinku, jos mun tekee mieli mennä tiedätkö, reenaa, niin mä meen. Mutta siis mä oon nyt sitten vaan tehnyt jonkin verran voimaharjoittelua ja se on niinku, kivaa. Ja sitten varmaan kuitenkin aika köykisillä painolla. Joo, siis ei, niinku, ei mitään hirveätä repimistä. Ja sen mä sanon, niinku, että tosi hyvä tipsi, siis koska niinku voimaharjoittelu saattaa tosi pahasti sit niinku aiheuttaa käsien puutumista niinku pyörän päällä. Niin jos sitä tekee, niin kannattaa olla vetoremmit. Tiedätkö, jos vetää niinku, no, vetoliikkeitä, niin aina vetoremmit. Et niinku, se on vaan se ylimääräinen tiedätkö, niinku jääkittäminen, mikä sit aiheuttaa sitä. Niinku. Okei, toi on tärkeä juttu, mä aina ihmettelen, kun kädet puutuu. Joo, ei siis oikeasti, jos tekee niinku voimaharjoittelua, niin kaikki ne, missä pystyy käyttämään vetoremmeä, niin käyttäkää. Okei, toi on tosi hyvä vinkki, ei ole tullut silleen. Ei nyt missään leoveros tarvii, mutta niinku silleen, tiedätkö. Kyllä. Ei, mutta siis toi on, siis sanotaanko näin, että itsekin on aina ollut tosi varovainen sen suhteen, että niin. Et kaikki punttireenit ja muuta. Kyllä. Mutta siis totta kai niitä pitää tehdä. Jos katsoo parhaimpia kuskeja nykyään, niin kyllä ne reenaa salilla tosi paljonkin. Mutta jos niinku katsoo sitä, että moni tietenkin seuraa noita jenkkisarjoja, kun siellä on just ollut Motorsport ja Supercross Behind the Dreamit ja nää. Niin mitä mieltä sä oot siitä, kun ne näyttää siellä jenkeissä, ne reenaisi niinku 6 päivää viikossa, sitten ne ajaisi sen 5 päivää viikossa, kävisi salilla, pyöräilisi, juoksisi, niin kuin Aldon Bakerin ohjelma. Mitä mieltä sä oot itse siitä? Ainakin se mun on pakko sanoa, niinku, että no jenkkilän tyypit on vähän sellaisia, niinku, että kaikkea ei kannata uskoa, mitä ne sanoo tai näyttää. Se kannattaa muistaa. Niin. Eli ne pyrkii vaan niinku glorisoimaan sitä, että hitto, nää on näin kovaa tekee. Ja... Joo, ehdottomasti sitä se on. Siis totta kai ne nyt reenaa kovaa, ei sit pois pääse, mutta siis se nyt on tietysti pakko sanoa, niinku, että jos niillä on... Niillähän on siis tosi pitkä kausi, niin kuin, että Supercross, Motocross, niillä ei ole edes aikaa kunnon PK-kaudelle, eli peruskuntokaudelle, mikä sitten niin kuin, tiedätkö, mahdollistaisi sen, että kun sä niin kuin, rakennat itselle sen niin kuin, pohjan, että sä voit treenata enemmän, niin niillähän ei edes ole niin, kuin, niin paljon sitä mahdollisuutta. Niin se on niin kuin, no, hyvin vaikea kyllä uskoa niin kuin toi noin. Niin, siis toi on muuten ihan totta. Eihän siinä olisi käytännössä mitään järkeä, jos miettii, että ne ajaa 30+ kilpailua vuodessa. Ja jos ne reenaisi noin paljon, niin eihän toi ole millään tavoin niin kuin järkevää. Et sehän nyt on ihan fakta, että tietenkin ne on aika ylikunnossa. Moni on lopettanut ja siellä on tullut huikeat menestystä. Se on kyllä totta, joo. Mutta se on ihan fakta, että ne tekee ihan älyttömästi töitä, mutta kyllä toi, kun itse katsoin sen ja jostain mieleen jostain motospaista jostain, kun siellä sanottiin 6 kertaa viikossa. Tai tiedätkö, kun se ääni tulee siinä, että nää reenaa näin, niin mä itse silleen treenaan 4 kertaa viikossa silleen okei. Niin. Tai tiedätkö, että koska... Niin, siis se varsinkin kauden aikana, niin ne lepopäivät on ihan sikatärkeä. Oh, ehdottomasti. Sun pitää oikeasti olla niinku siis, silloin sun pitää olla levännyt, niinku valmis kilpailemaan oikeasti. Et niinku. Ja itse asiassa nyt kun mä olin tuolla, siellä Jenkeissä nyt kun oli sitä GNC-setkoittaa, niin mähän olin reenaa siellä Caleb Russellin niinku ranchilla ja se niinku veti meille niinku reenit siinä ja se oli niinku periaatteessa niiden kisakauden aikana, niinku, että mä pääsin elää sitä, mitä ne tekee, tiedätkö, niinku. Ja GNCC:hän niinku, se ei ole kyllä mikään vitsi, se on niinku aivan äärettömän niinku rankkaa, mutta eri lailla. Ja sitten sehän on niinku itse urallaan, niin se on aina sen kesäbreikin, se on mennyt Aldon Bakerin luokse siis reenaamaan, niin mä vähän kyselin siitä niinku kans, niin siis sekin sanoi, niinku, että ei se nyt ole mikään niinku oikeasti, että on niinku, silleen niinku crazy ass gnarly trainer, niinku silleen, että on se niinku kovaa, mutta ei se ole niinku niin, mitä siitä oikeasti niinku haipataan, tiedätkö, niinku. Ja ei siinä, ei se meidän tekeminen siinä kohtaa ollut mitenkään äärimmäisen kovaa siellä. Okei. Okay. Niinku, sellaista perushyvää tekemistä.
Niin ja siis kyllähän se paljon se Bakerin hommakin perustuu dataan loppujen lopuksi. Kyllähän silläkin katsoo aina sykkeet ja sitten niillä on lead pro aina päässä ja kaikki. Tai joo, siis ei sille... sekä, no eihän se nyt vitsi tyhmä on. Niinku, et kyllähän se nyt katsoo, niinku, että jos joku kuski on niinku, siis vaikka aamulla niinku, leposykä yli 10 liian korkea, niin eihän se nyt vitsi pistä sitä niinku, reenaamaan muiden kanssa silloin. Niinku, et... Ehdottomasti. Niin. Mutta niin kuin jos miettii vielä sitä, että tietenkin moni tavallaan niin kuin nuoriskatsojista ja miksei niin kuin aikuisistakin halua saavuttaa motocrossin isoja juttuja, niin miten sä näet sen, että mitä kannattaa katsoa ylipäätään vaikka noiden reeneistä? Eli mikä olisi sellainen niin kuin take away, jos miettii vaikka Alan Bakerin ohjelma ja tällaista, mikä nyt on varmasti se motocrossin niin kuin huippu, mitä moni katsoo, että toi on niin kuin se paras, koska miettii niitä mestaruksia. Niin jos mietit niinku muutamia juttuja, että minkä takia se on hyvä, niin kerro vaikka muutama pointti, että miksi se on hyvä. No siis se, miksi niinku Aldon Bakeri niinku on siis se syy, miksi se on niinku hyvä treeneri, ja niinku siis, niin sehän on itse niinku ollut entinen niinku huippupyöräilijä, ja niinku siinä on aika hyvä beissi kyllä niinku, tiedätkö, kertoa sit muille, että mitä sitä kondista kohotetaan, kun se niiden laji on pelkästään niinku oikeastaan just siitä itteensä kunnon niinku kohottamista. Onhan sillä varmaan paljon niinku hyviä niinku spessuasioita myös, mutta niinku nehän pyöräilee kyllä paljon, mutta se on lähinnä kyllä vaan sit niinku siis no palauttavaa. Ja se mikä pitää itse asiassa itse sanoa, mikä nyt on tullut niinku oivallus tässä niinku tässä kohtaa, niin kun ennähän mä niinku pystyin tekemään ihan mitä vaan, niinku reenaan miten vaan niinku oheiset, niinku kun ei ollut niitä loukkaantumisia, niin silloinhan en mä väsynyt pyörän päällä. En mä vaan väsynyt, vaikka jo teet, että alus loppuu täysin. Se, millä, niinku, mitä silloin tuli tehty tosi paljon, niin joo, mä juoksin, hiihdin jonkin verran, ja sitten totta kai palauttavat tehtiin fillarilla. Mutta sitten niinku, kuntopiiri oli kans tosi kova, sellainen reipas kuntopiiri. Ja sen huomasi kyllä sitten, niinku, että vaikka mä olin niinku kovassa kondiksessa, että se niinku paperilla sitten näissä niinku kuntotesteissä ja muuta niinku loukkaantumisten jälkeen, mutta se ei niinku pyörän päällä niinku ollut ihan sama. Sitten vasta nyt, niinku, kun pääsi pitkästä aikaa tekemään vähän enemmän juoksua ja sitä kuntopiiriä, niin huomasi yhtäkkiä, että ei vitsi, että alkaa olemaan parempi fiilis tässä pyörän päällä. Että ei väsy samalla lailla. Pystyy niinku, puristamaan lujempaa. Ja samaan hengenvetoon pitää sanoa, että siis mähän nykyään opiskelen samaan aikaan personal traineriksi. Mä oon vaan niinku halunnut ottaa tällaisen haasteen tähän lisäksi. Niin sielläkin sitten siinä niinku aineistossa sanottiin, että niinku se, jos miettii vaikka pyöräilyä, juoksua, uintia, niin siis se, jos hankkii kunnon pyöräilyllä, niin se siirtohyöty vaikka juoksuun on vain 50%. Ymmärrät, joo, niin, ymmärrän. Sitten mä vaan niinku hiffasin, että hei vitsi, että toi on muuten tolleen kyllä sit niinku näittenkin niinku oheislajien kanssa sit niinku motocrossiin verrattuna. Et niinku ihan selkeästi niinku siis juoksemalla se siirtohyöty on parempi motocrossiin kuin pyöräilemällä. Ja sitten se niinku kuntopiiri on kyllä kans tosi hyvä lisä, mutta toi on myös se syy, miksi aina sanotaan, niinku, että ajokunta tulee vaan ajamalla. Se on se lajikunta. Niin totta kai paras siirtohyöty tulee tekemällä sitä lajia. Niin, mutta jos nyt miettii niinku talven treenejä, niin siis niinku oikeasti vitsi juoskaa. ihan vaan siis niinku, ei tarvitse tehdä siitä niin vaikeaa oikeasti, ei mitään spesiaalia. Ihan vaan niinku, paljon juoksemalla ja kuntopiiriä tekemällä pääsee tosi pitkälle oikeasti. Ja sitten ainakin itse onhan, että se ohjastaa henkisesti ihan sikan. Tai siis silleen, että kun sä juokset tai sä teet sellaisen oikein kovan kuntopiiri, niin hitsi se, varsinkin se oikein kova kuntopiiri, niin hitsi se niinku, sä pääset siihen ajatukseen, sä pääset siihen mindsettiin. Silloin niin jos sä vedät niinku just jotain niinku peruspyöräilyä ihan rauhakseen, niin, tai sitten hiihdät ihan rauhakseen, tai jotain tällaista, niin ei silloin pääse siihen fiilikseen. Kyllä. Et niinku juoksemalla tietyllä tavalla, koska siis sun ei hirveästi tarvitse miettiä siinä, ja sit sä pääset siihen niinku juoksijan tavallaan niinku flowhun. Niin jo. Et siinä tulee totta kai sekin aspekti mukaan. Kyllä. Mutta toi oli tosi mielenkiintoista ylipäätään kuulla, että säkin opiskelet sitä. Joo. Kauan sä oot opiskelusta? Nyt tämän viimeisen vuoden, kohta tulee vuosi täyteen. Mulla on siis kyllä niinku aika paljon vielä niinku tehtävää siinä, mutta mä yritän nyt niinku päästä messiin siihen. Mun pitää saada se hoidettua niinku
mihin se oli, 1,5 vai 2 vuoteen niin sen sisällä pitää suorittaa. Okei. Joo. No mutta toi on erittäin hyödyllistä ja siis toi on ollut totta kai sun vahvuus, toi, toi kunnon harjoittelu, niin miksei ottaisi siitä kiinni? Niinpä. Ja siis mä ajattelin, että mä haluan itselleni siitä tietotaitoa ja sitten muutenkin se, että mähän on siis myös tällä hetkellä valmentaja, mä valmennan yhtä poikaa, niin mä halusin tietää, että saa vähän sitä auktoriteettia totta kai ja sitten, että pystyy tekemään senkin sit mahdollisimman hyvin. Kyllä. Mitäs sitten niinku siihen itse ajamiseen, että jos miettii niinku tuota Aldon Bakerin hommaa, miettii niitä sen vahvuuksia ja muuta, niin miten sä koet, että se porukka itsessään, että kun siellä on ne parhaat, ne harjoittelee yhdessä. Mitä sä näet hyötyä, mitä sä näet haittoja siinä yhdessä treenaamisessa? Onko sulla itsellä kokemusta vaikka, niinku, jos miettii Belgiajolta tai nyt Ruotsista, niin yhdessä treenaamisesta? Niin onks no onhan se nyt vitsi ihan sikahyvä asia, jos pääsee, niinku, muista jotain meidän Espanjan leirejä monesti siis talvella, jos siellä on ollut vaikka niinku, no, siis hyvää porukkaa, niinku, Kytösen Roni, siis Jere Haavisto ja niinku, no varsinkin Jeren kanssa niinku, tullut siihen vedettyä tosi hyviä reenejä, niin kyllähän se nyt vitsi yrittää aika kovaa, kun ei halua, että se toinen tiedätkö, niinku, voittaa sut sinäkään päivänä. Ja mulla on itse asiassa mennyt tosi pahasti tunteisiin niin kuin ihan vareenipäivinäkin se, niin kuin, että jos se on ollut nopeampi. Niin joo, siitä on kyllä ehdottomasti hyötyä, mutta sitten taas mä voin vaan kuvitella, miten niillä sitten on, kun ne reenaa oikeasti koko ajan keskenään. Ja sitten jos ne on oikeasti vielä jossain niin kuin mestaruustaistossa ollut edellisen viikonloppuna, pisteet on lähellä toisiaan ja sitten pitää niin kuin viikolla reenaa keskenään, niin se voi olla aika henkisesti rankkaa. Niin sitä mä edes niin kuin tiedä. Niko. Joo, siis sellaista ei ole tullut itsellä koskaan vastaan. Ne. Tai ei ole joutunut mennä niin äärirajoille. Mutta jos miettii niin kuin ylipäätään sullakin, niin kuin sanoit, että Jere on tietenkin yksi sellainen, kenen kanssa olet paljon reenannut yhdessä ja ollut siinä suht lähellä, niin onko sulla ollut koskaan niin kuin ketään tiimikavereita tai sitten niin jos miettii Suomen noissa maajoukkojen jutuissa, niin onko niissä ollut sellaisia kuskeja, kenen kanssa niin kuin on ollut aika samalla viivalla tai siis silleen, että tullut reenistreeniä ajettu samaan vauhtiin? Ei mulla ollut hirveän niin kuin hyvin noita tiimikavereita kyllä ollut. Sillä, niin kuin, että mä aika vähän pääsin loppujen lopuksi ajaa sen Brylyakovin kanssa. Niin kuin, no, se nyt muutenkin siis halusi, se oli vähän sellainen yksinäinen susi muutenkin, halusi tehdä omia juttuja ja sitten muutenkin, jos niin kuin, sen perä niin lähti ajaa tai jotain, niin se suuttui siitä. Aika, se on vähän erikoinen tyyppi niin kuin, kuitenkin. Mutta muuten ei ole edes ollut. Niin kuin, se hyviä sillä, että olisi ollut niin kuin samanvertainen tai tiedätkö, vähän parempi niin kuin tiimikaveri. Olisi toivonut, että olisi ollut. Sitten olisi ollut paljon hyötyä. Kyllä. Mutta sehän asuit siinä yhdessä vaiheessa paljon Belgiassa. Joo. Eli jos miettii, niin sä olit siellä muutaman vuoden. Joo. Tai nyt teki, näin viime pari vuotta. Niin, totta. Niin siellähän nyt tietenkin aina jotain kuskee. Niin, sellaisille, ketä ei yhtään tiedä, minkälaista Belgiassa on reenaa, minkälaista siellä on asuun, niin kerro vähän siitä, että minkälainen on Belgian arki ja minkälaisia ratoja ja treenejä siellä on ollut? Joo, siis no, sehän niin, siinä on tietysti hyvä se, että niinku, kun siellä on lähestulkoon kaikki, niin ainahan sä nyt näet ja pääset vähän vertaa siellä johonkin niinku, sitten treenipäivänä. Mutta siis jos nyt miettii, niinku, haluatko sä tehdä niinku talven vai niinku... Siis ihan vaan niinku yleisesti. Eli kun sä oot kuitenkin ollut siellä niin pitkiä aikoja, eli sä oot joutunut periaatteessa asua siellä. Kyllä. Niin ihan niin kuin sellainen, no jos nyt miettii kuitenkin enemmän sitä off-seasonin puolella juttua, eli silloin kun ei ole kuitenkaan kilpailuja, niin sä oot totta kai hyvin erilaista, niin se on ehkä se aika, että milloin Suomestakin sinne lähtee porukkaa ja muuta. Niin kerro vähän siitä talvi, kevät, syksy niin kuin tavallaan siitä off-seasonin ajasta. Joo, siis kyllähän siinä nyt niin kuin, tuli tietysti aina aamulla vedettyä joku lenkki, siis niin kuin, joku siis pyöräily, niin kuin joku sellainen joku tosi reipas niin kuin sellainen 40-45 minuuttina tai sitten sellainen niin kuin peruskunto niin kuin tunti. Ja sitten jos nyt kerkes, niin saattoi venytellä jo niin kuin siinä kohtaa ennen niin kuin ajoa. Ja sitten vaan niin kuin siis lounas laittaa kamat kasaan, lähtee radalle, vetää siihen niin kuin ne pari puolen tunnin erää oikeastaan. Ja sitten takaisin ja palauttava reeni. Niin tai ennen sitä laittaa tietysti siis niinku pyykit pesukoneeseen ja silleen niinku ottaa välipalaa ja sitten lähtee niinku vetämään palauttavaa pyöräilyä. Ja se riippuu niinku ihan vaan siis siitä olotilasta niinku siinä kohtaa. Niinku pitää oppia tuntea oma kehonsa, niinku, että kuinka pitkän palauttavan voi siinä kohtaa tehdä. Onko siis niinku 30, 40, 60 minuuttia. Ja
sit aina vähintään kerran viikkoa mä aina pyrin tekemään siis niinku kehohallinta- ja tasapainoharjoitteet. Ja kannattaisi tehdä kyllä niinku melkein enemmänkin. Se on tosi tärkeää. Mutta oliko sulla niinku jotain kuntosalifasiliteettia siellä? Joo, siis kyllä tänä vuonna oli. Nyt mä otin siellä niinku, siis kuntosalijäsenyyden. Ja varsinkin just nimenomaan, kun mulla oli se olkapääleikkaus, niin mä halusin mennä tekemään vielä vähän niinku niitä kuntouttavia voimaharjoitteita. Niin sitä tuli tehtyä siis pari kertaa viikkoa kylviä siinä alkuun talvella. Mutta jos pitäisi suomalaiselle neuvoa, kun menee sinne, että se valmistautuu talvella, niin älä ihmeessä mene kuntosalille. Niin kuin, että oikeasti keskity siihen ajoon. Että kyllä. Ehkä. Ja just se, niin kuin, että joku aamulenkki kans, niin jos sä niin oikeasti ollaan ajoleirillä, niin vähän niin kuin järkeä saa käyttää siinä, että kannattaako vetää ihan niin kuin, siis oikeasti pitkää tai kuin kovaa se aamulenkki, jos se vie sulta pois sitten eforttia siitä ajamisesta. Että se on kuitenkin loppujen lopuksi kaikista tärkein se ajoharjoittelu. Kyllä. Ja siis tosiaan Belgiassa yleensä radat aukeaa vasta kello 13, eli yhdeltä. Joo. Minkälainen se on pahimpaa ruuhka-aikaa, joku lommeli? Minkälainen se on? Vaarallista. Siis sehän on vaarallista. Joutuu niinku siis, mä viime tavoin nekin hyppäsin jonkun pyörän päälle, kun se loju siellä. Niinku, et tollasia juttuja. Et oikeesti vähän niinku viikonloppuna ei kannata mennä kyllä lommeliin, se on pakko sanoa. Monta kuskia suurin piirtein radalla on niinku pahimpaa ruuhka-aikaa? Lommelissa. Nythän siellä on ollut siis koronan jälkeen ja kaikki noi ekohommat, niin nyt siellä on vain 50 tiettyä aikaa niin kuin maksimissaan, koska no, joutuu varaa sinne se ajan. Mutta ennen koko tota touhuu, niin silloinhan siellä saattaa olla joku 200. Niin kuin. Ja siis ihan laidasta laitaa kuskeja. Kyllä. Niin aivan laidasta. Joku vetää liivi päällä siellä ekaan kertaa motocrossia. No sepä se. Sepä se. Kaiken näköistä. Mut joo, siis mutta kyllähän se on kokemus. Oh. Tai siis silleen, että sinne lähtee käymään. Totta kai se ei ole mitään hauskaa, siellä on kylmä, radat on ihan äärettömän vaikeita ja näin, mutta kyllä se on kokemisarvona. Kyllä, ehdottomasti. Tosiaan tämä 2022 kausi, niin sä jät koko MM-sarjan. Et tietenkään ihan jokaisessa kisaa sä et ajana, mutta ideanahan oli se, että sä olit, niinku, olit Espanjassa kisoissa, Ranskassa, ympäri Eurooppaa noissa GP:ssä mukana. Niin minkälaista oli olla niin sanotusti täyspäiväinen MXGP-kuljettaja? Kerro niin kuin tarkemmin ylipäätään siitä sun näkökulmasta, että miltä se näytti ajaa JVA-tiimissä. No onhan se siis mageeta ja siis onhan se aika statusjuttu olla tiedätkö, GP-kuljettaja. No kyllähän se nostaa sun statusta vaan ja sua katsotaan saman tien vähän niin kuin, tiedätkö, eri lailla. Et, niin kuin, kun sä oot periaatteessa puomiltaan jossain niin kuin reka tiedätkö, niin kuin tiloissa. Et, saat niinku saa automaattisesti joku kovakin jätkä. joo, ihan siistiä kyllä. Ja siis niinku olihan toi meidän tiimi kyllä niinku tietyllä tapaa mitä siitä voi olettaa niinku ettei se mikään niinku tehdas pro tiimi tietysti on, mutta niinku hyvää porukkaa kuitenkin ja pari hyvää mekaanikkoa ainakin. Niin kyllä. Ja monta GP:tä sä niinku ajoit sit yhteensä loppujen lopuksi? Tänä vuonna vai yhteensä? Mitähän siitä nyt olisi sitten niinku tullut, siis, jos nyt laskee ihan saman tien, niin mä haluan skippaa pari ekaa, kun oli toi olkapää, että piti siis valmistautua sit niinku vaan myöhemmin kuin muut, mutta siis Portugali, sitten oli toi Italia, Arko, sen jälkeen Latvia taisi olla, ja sitten tulee Maggiore taas Italia, Sardinia, ja vitsi, vaikea edes niinku muistaa. Sen jälkeen taas tullaan, no ainakin nyt se Espanja, Ranska, Saksa. Saksa taisi, ei kun no Suomi tietysti, niinku, mutta Saksa oli niinku periaatteessa viimeinen. Niinku, en mä se oikein Suomeen laske tietysti, kun mä en niinku päässyt siellä sit kuitenkaan ajamaan. Mutta niinku, mä en tiedä, yksi varmaan unohtui tuosta välistä, mutta kyllä nyt joku 10 okay. tuli varmaan vedettyä. Ja jos miettii niin kuin just sitä GP-kuljettajan, niin kuin, että sä oot oikeasti GP-kuski, niin totta kai se koko formaatti on ihan erilainen kuin EMS:ssä, niin miten sulle itselle sopi se formaatti ylipäätään? Paljon paremmin kyllä, joo. Niin, että sä tykkäsit, että sai tuntumaan rataa ja... Joo, ja siis niin kuin, no viime vuonnahan se ei ollut sellainen, niin kuin se oli koronan takia, mutta nyt oli se normaali, niin kyllä se oli mulla hyvä asia, joo. Okei. Okay. Mitä sä yleensä teet, niin kun jos miettii sitä lauantai-päivää, niin sulla on reeni-aika jo karsintaa. Osasit sä hyödyntää hyvin sitä reeniä ja aika jo, testasit sä pyörää. Oliko se, miltä se tuntui silloin niin kun ajaa niitä hetkiä?
No siis joo, ja sanotaanko näin, että mun oli vähän pakko, koska siis meillähän oli ihan hirveät ongelmat pyörän setupin kanssa, niin kuin varsinkin alkukaudesta. Ja eihän siis missään kohtaa ollut sit oikeasti niin kuin hyvä, mutta me tehtiin isoja steppejä kuitenkin. Et loppujen lopuksi oli sellainen, että sillä pystyi edes ajaa. Mutta no, kun mentiin ekaa kesää Portugaliin, niin mua oikeasti rehellisesti pelotti mennä sinne. Mä pelkäsin, että se pyörä niinku, tiedätkö, niinku launchaa mut jostain niinku triplan nokalta ihan jonnekin vaan. Se oli sellainen, että niinku, hyvä fiilis mennä sillä sitten, tiedätkö, ajamaan. No joo, ei ihan sama mitä puhuttiin siitä itseluottamuksesta, siitä, ei. Että voitan tämän kisan, niin ei, ei ehkä ole ihan samanlainen fiilis. Ei ollenkaan, kyllä. Okei, okay. En mä tiennytkään, että se tilanne noin pahaa. Ei, se oli oikeasti aivan kauheata silloin alkuun. Okei. Okay. Ei niinku, no, en suurentele asiaa yhtään. Mutta siis jos miettii sitä, että tollanen tilanne ja sitten se, että sä kilpailet maailman parhaimpia kuskeja vastaan sun idoleita vastaan. Niinpä. Miltä tuntuu? No siis just se mietti vaan, niinku, että kun siis noilla toisilla on sellaiset iskarit, millä niinku voi mennä kovempaa, niin mä mietin vaan, että oispa mulle edes sellaiset, niinku, missä ei tarvisi, että sä varoo sitä pyörää. Niinku. Mutta mähän joudun oikeasti niinku varoa sitä pyörää. Et mä joudun ajaa alkuun niinku hiljempaa, mitä mä tiesin, että mä voin ajaa. Niin. Se oli jo aika muista. No hitsi. Mites sit niinku muuten, jos miettii, kun sä pääsit siihen jonkinlaiseen niinku tota vauhtiin ja pyörä alkoi tuntua jokseenkin hyvältä, niin mites sit muuten niinku niillä radoilla kilpaileminen ja niiden huippujen kanssa ajaminen siellä yhdessä, niin miltä se tuntui niitä ratoja, oliko ne radat vaikeita ja tota, niiden muiden seassa siellä? No niinhän kyllä tottuu. Ja siis ikävä kyllä siis nykyäänhän harvoin saisi päästä ajaa niinku sellaisia olosuhteita, mitä GP niinku on reeneissä, että niinku, no ehkä joku hiekka on ainoa, mutta kun nehän niinku prepataan silleen, että möyhitään niin syvältä ja niinku, nehän on aivan erilaisia. Nykymotocrossissa on niin paljon kaikkia niinku obstaakkeleitakin siinä, tiedätkö, niinku, että ei niitä oikein reeniradoilla niinku ole hirveästi. Tiedätkö, että jotain wave sectionia tai jotain singlejä jossain, mitkä pitää rytmittää jotenkin ja tälleen, niin tota, mutta sitten kun niitä kisoja pääsee vetämään, niin kyllä se sitten niinku, paranee. Mikä siinä on niinku tavallaan vaikeinta ja onko niissä radoissa niinku sellaisia niinku sanotaan elementeistä, mitä ei ole reeniradoilla, niin onko se, mikä elementti siellä niinku toistuu kisasta kisoihin, että onko se just niinku waveit, onko se sisäpatteja, onko se off-camperikurve ja onko se todella paljon vettä siellä radalla, mikä on just sellainen asia, mikä toistuu kaikki eniten ja mikä on haastavin niistä suomalaiselle kuskille? No jos nyt miettii jo suomalaiselle kuskille, niin sitä on ruvennut siis itse asiassa, nyt kun mä mietin, nyt tulee enemmän ja enemmän nykymotocrossiin kuin, niin kuin vaikka 5 vuotta sitten, niin justiinsa se, että on niitä niin sanottuja niin kuin obstacles, niin kuin, että rakennetaan siihen, että jotain joku yksi patti ja sitten on joku tupla, ja niin kuin, että kuinka kovaa sä voit tulla sitä päin, niin kuin, ja että sulla pysyy se rytmi, ja tiedätkö, niin kuin, että ennen, niin kuin, no oli paljon perinteikkäisempää se niin kuin motocrossi, että oli niin kuin vaan tiedätkö, normihyppyrit, sitten jotain suoran pätkää mutkaa siinä välissä, ehkä jotain paattisuoraa, mutta nyt siinä tuntuu olevan koko ajan vaan enemmän tiedätkö, sellaista niinku rakennettua, vähän niin kuin, ei nyt tiedätkö, supercrossia missään nimessä, mutta niinku samalla idealla, että siihen niinku rakennetaan jotain, tiedätkö, niinku, että se on vähän niin kuin, vedetään esteiden läpi, vähän okay. Niin kuin, silleen, sitä on kyllä paljon. Niin ja sitten jos miettii, että niitä tehdään pelkästään se yhtä kisaa varten, joo. Niin ne on varmaan aika pehmeitä, muuttuu koko aika siinä erään aikana. Useasti. Ja tietysti jotkut radathan on sellaisia, että niissä ei edes pääse ajaa niinku reeneissä, vaikka se olisi siellä niinku muutenkin valmiina. Mutta, kyllä. Joo. Miten jos miettii niinku Hyvinkään, mikä nyt oli tietenkin Suomessa, niin kuin sanoit, niin se oli vähän vaikea, sulla oli silloin se loukkaantuminen. Joo. Mutta tota, jos miettii Hyvinkään pattisuora, mikä oli kisoissa, niin miltä se tuntui ajaa? Ei siinä ei ole sulla mulle mitään niinku sinällään ongelmaa, kun siis no sehän on mulle niinku vahva kohta aina kyllä tollaset paattisuorat, mut siis niinku oli tosta iskareista puhetta, niin siis nehän me saatiin tehty isoja steppejä kyllä niissä, että se rupes olemaan niinku jonkinlainen jo, mutta siis siinä kohtaa mä ajoin vaan sillä mitä mulla oli ja se toimi savella jo ihan ok kyllä, mutta siis hiekalla se ei vaan niinku kyllä ollut tarpeeksi hyvä vielä ja se mikä siinä oli kyllä niinku vaikea, niin just kun siihen hypättiin siihen pattisuoralle, niin se niinku, sehän on kova niinku landingi, niin se, niinku, se ei niinku ollut niinku planted, kun se niinku laskeutui, vaan se niinku antoi sellaisen niinku, tollasen potkun sieltä aina vähän niinku, niin siis se aina niinku heitti mun tasapainon, tiedätkö, että se niinku hyppäät sporista spooriin ja sitten se antaa tollasen vielä siellä niinku pohjalla, niin sitten yrität siinä, tiedätkö, niinku pysyy ja niinku lähtee vetämään sitä täysin, niin sen takia se oli mulle vaikea niinku välillä.
Okei. Okay. Ja varsinkin just siinä niinku kun yritti lähteä siihen ekaan erään, niin siis mulla oli just se niinku että keskittyminen ei vaan pysy. Tiedätkö niinku että rupeaa näkemään niinku ihan tiedätkö niinku jotain kangastusta niinku tiedätkö että niinku silmät ei vaan näe niinku tiedätkö tarkasti, niin sit joutui vaan tulee pois. Et. Joo, ja se oli totta kai ihan oikein, vaikka henkisesti varmaan oli aika haasteellista. Joo. Oli paras päätös, että ne voi siihen hetkessä tehdä. Niin. Jos miettii muutenkin noita ratoja, niin sehän nyt on ihan fakta, minkä varmasti kaikki tietää, että ne radat on paljon paljon vaikeampi ajaa, miltä se näyttää. Joo. Mutta mikä sellainen rata on GP:ssä, mitä niin kuin ei voisi kuvitella, että se on oikeasti niin vaikea kuin sitä ajaa? Niin mit, no. Eli siis sellainen, että kun telkkarissa katsot, niin okei, näyttää vaikealta tai näyttää helpolta, mutta sitten todellisuudessa. Niin missä on sellainen isoin kontrasti? Isoin kontrasti? No, mitähän se niin miettisi, jos suomalainen katsoo? Varmaan joku arko tietyllä tapaa. Niin kuin, että eihän se ole niin kuin sinällään vaikeimmasta päästä, mutta siis se niin kuin kontrasti, että saattaa katsoa telkkarissa, niin eihän tuossa mitään. Niin kuin. Niin, siis se näyttää telkkarissa tosi helpolta, niin. Mutta sitten kun siinä on se liukko, että siellä on niitä kiviä paljon. Niin. Ne kurvit ei ole mitenkään smootteja. Niin. Mutta siis no okei, okay. Mä en tiedä miltä porukasta niinku Erneä näyttää telkkarista, mutta sehän nyt on niinku yksi vaikeimmasta päästä. Ja siis niinku... Se kyllä näyttääkin vaikealta, se on niin. Okei, okay, no siinä ei sinällään ole niinku sellaista kontrastia, mutta onhan se nyt vitsi, kun niinku sellaista niinku isoa yläalamäkeä ja off-camperia ja niinku, sit siinä on vielä tehdään sitä obstaakkelia, on niinku hyppyreitä sun muuta niinku paljon erilaista hirveitä spooria, niin se on kyllä aikamoinen. Mutta sen takia mä oon tosi tyytyväinen, siis yksi parhaista onnistumisista tänä vuonna oli se eka erä siellä. Kun no varmaan ekaa kertaa ikinä niinku oikeasti omasta mielestä niinku selätin Ranskan radan silleen, että se niinku, et onnistu. Niin joo, se oli kyllä hyvä. Okei. Eli sä sanoisit, että Erne on vaikein GP-rata? Niin on se kyllä yksi ehdottomasti. Yksi niistä ehdottomasti. Okei. Joo. Mites sit ylipäätään niinku... Ainakin itsellä on ollut aika usein haasteena se, että kun ne kastelee niitä ratoja hirveästi. Joo, mä en ole ollut hyvä siinä kyllä. Niin kuin, että sitä. Se on jotenkin erilainen. Niin kuin, että jos niin kuin sataa kaatamalla, niin sekin on parempi niin kuin mulla. Niin kuin, mutta sitten kun se on just sellainen vähän niin kuin epävarman liukas, niin kuin, että jossain on pitoa, jossain ei. Ja, niin kuin. Niin. Se on, en mä tiedä. Kyllä. Vaikeahan se on. Ja jos nyt mietitään niin kuin isommassa kuvassa tuota koko MM-sarjaa ylipäätään, että totta kai se on vähän muuttunut tuossa vuosien aikana, jos miettii 10 vuotta taaksepäin ja miettii tällä hetkellä, niin koko formaatti on aika erilainen, erilaisia ratoja. Kerro yleisesti siitä, että miten niin kuin GP-kuski, niin minkälainen ominaisuus sillä pitää olla, että se pystyy ajamaan noita kaikkia ratoja, että pitääkö sen olla tosi laaja, pitääkö sen osaa ajaa niin kuin ihan kaikkea? Vai, tai miten sä näet, että noi ero ylipäätään noi kuskit siellä? Joo, siis totta kai niinku tolla tasolla niin jokainen kuski osaa ajaa ihan mitä tahansa maaperää. Et, niinku, tietysti sit siellä tulee se pieni sellainen, niinku, jos on vaikka joku hiakka käypää, niin sit siellä on pieni sellainen niinku, vivahde, että joku on syntynyt hiakalla. Niin, no, joku Vlanderin esimerkiksi tänä vuonna Sardinias, niin voitti vitsi. Kyllä, niin ja pokerissa voitti loppelit niin. Ja näin ja sitten Hyvinkäällä tietenkin yhden erän, mutta jos miettii sitten taas niin kuin jotain Kaiseria. Kaiserihan nähtävästi reenaa pelkästään siellä Sloveniassa, niin se on tosi outoa, että se reenaa sitä yhtä rataa, mutta sitten se on maailmanmestari vuodesta toiseen, että se pystyy ajaa niin kuin ihan kaikkia ratoja. Kyllähän se vissiin niin kuin muuallakin sit oikeasti reenaa ja niin kuin, kyllähän se milloinhan se tapahtui? Silloin kun se pisti Herlingsille oikein kunnolla kampoihin, olisiko se ollut 2020 siellä Valkeasvardissa, niin sitä ennenhän se ei ollut niinku vielä sellainen niinku niin hyvä hiekalla. Niinku oli hyvä, mutta ei niinku niin sairaan hyvä. Niin sitten yhtäkkiä sinä vuonna se oli tehnyt kunnon stepin ja niinku pisti oikeasti niinku Herlingsille kampoihin Valkeasvardissa. Niin on se nyt jotain tehnyt se eteen. Mutta siis jos miettii sitä, niin kuin sanoit, että niitä olosuhteita ei pääse harjoittelemaan, eli just GP-rata, niin ei oikeastaan kukaan noista GP-kuskeista pääsi reenaamaan just sellaista. Niin. Niin oppiiko ne niin paljon niiden viikonloppujen aikana vai mikä siinä sitten on? Ainakin itse opin ehdottomasti. Siis niinku, siinä, kun pääsee vetämään niitä kisoja vaan tarpeeksi paljon, niin sit siihen rupeaa tottumaan. Ja no totta kai, siis niinku, jos miettii sitä, niinku, että ihan vaan kun radat möyhitään ja tälleen näin, niin on niitä paikkoja, missä pääsee. Et esimerkiksi tiistai Hollannissa oli perus, että mennään tiistaisin Lelystadiin, koska siellä on pro-kuskien päivä. Siellä on pelkkiä GP ja EM-kuskeja, sinne edes pääse muita. Niin silloin se oli aina möyhitty ja kasteltu kunnolla.
Niin, ja sitten siellä on Spori ja totta kai niitä muita nopeita kuskeja, niin pääsee vähän vertailemaan sitä vauhtia. Mutta tosiaan niin kuin MM-sarjassa ylipäätään, niin siellä on totta kai niin kuin muutama kuski, ketä sitä on voittanut vuodesta toiseen, että on Herling, sit Kaiserit, muut. Miten sitten tavallaan sen jälkeen, jos miettii just Bogersit, miettii Jonakset, miettii, no Fernandes pääsi nyt tehdastiimiin. Mutta, Fernandes. Niin, Ruben Fernandes pääsi HRC:n tiimiin, mutta niin kuin yleisesti ne muut, niin, onko niiden arki minkälaista siellä? Jos miettii just vaikka Bogersi tai Jonas, niin tiedätkö sä yhtään niiden arjesta, minkälaista se on ja ylipäätään? Siis periaatteessahan se on niinku aika tietyllä tapaa samanlaista, mitä se mulla oli, mutta tietysti puitteet on paremmat, niinku ihan vaan kaikessa. Mutta se nyt on ainakin fakta, että ne pääsi testaamaan paljon enemmän. Ja niinku, et, tiedätkö, oikeastihan se on niinku, että suurin osa varmaan niinku sitä pyöränkin, niinku, että kuinka hyvä se on, niin se on sitä niinku testityötä. Et niinku, sehän on ihan sama, niinku, mitä palikkaa sulla on kiinni siinä, mutta jos sä et ole testannut sitä itselläs oikeaksi, niin ei se ole hyvä. Niinku, mutta onko noilla tiimeillä tuolla, niin onko niillä testikuskeja erikseen vai testaako ne vaan ihan itse ne kuskeja? Ei se vissiin niillä tiimeillä ole, että niinku, jos nyt tehdas niinku, tiimejä miettii, niin sit, niinku, tehtaalla on itsellään niinku, niitä testikuskeja. Okei. Okay. Ja ne testaa niinku sit tavallaan prototyyppejä, koko pyörän runkoa, kaikennäköistä tällaista. Joo. Et sit kuskin niitten ei tarvitse keskittyä kaikkiin niihin sen kaiken muun. Niin, ettei lähdetä ihan nollista. Totta kai niittenkin pitää tehdä paljon työtä se eteen, mut. Kyllä. Joo. Mites sit sul itsellä niinku just pyörien eroja? Eli sä oot ajanut Hussella ja Kotarilla ja Hondalla ja näin poispäin. Niin mitä eroja sä oot itse huomannut niissä pyörissä, niin jos miettii vakiona? Vaikka jos niinku runko tai joo, tällaista, niin jos mietit ihan yleisesti ilman niinku omaa edes sellaista preferenssiä, mistä itse tykkää, mutta miten ne eroa, jos sä mietit vaikka Kotaria ja Husseja? Niin no jos tolle puhutaan ihan vaan niinku neutraalisti, niin siis ainakin no nämä edelliset mallit, nythän tuli uudet, mutta siis Kotarihan on niinku suht hyvä ryhdikäs ja sitten Husse on sellainen niinku takapainoinen, että sehän on niinku matalampi perästä ja niin, siinä on se ero. Muutenhan ne on aika samanlaiset ja no henkilökohtaisesti se ei itse asiassa niinku sopinut mulle se, että se on niinku matala perästä, mutta senkin vissiin pystyy jollain eri linkulla korjaa kuulemma, että niinku kaikkihan on säädettävissä, jos vaan niinku tietää. Ja sitten toi Honda, niin se ei ehkä ollut niin vakaa niinku kovissa vauhdeissa kuin Kotari niinku kovavauhtisesti, että se mutkissa, mutta vitsi, se kääntyi kyllä upeasti. Niin, mä muistan, kun mä ekaa kertaa koitin sitä, niin kun oli tottunut, tiedätkö, ajaa sillä vähän niin kuin takapainoisella Hussella, niin mä olin menossa niin kuin ekaa mutkaa niin kuin kääntämässä niin siihen niin kuin uraa, niin mä käännyin pois siitä urasta, kun se kääntyi niin paljon. Niin kyllä se niin kuin ihan selkeät niin kuin erot niissä on. Mutta kaikki niihin tottuu kyllä sitten kuitenkin. Ja, niin kuin, no, kaikilla on omat preferenssissä tietysti. Totta kai. Ja jos miettii niin tehdaskuskeja, niin niillä on sitten aika lailla. Totta kai niin rajat on myöskin se, mitä ne lähtee tekemään, mutta totta kai se itse pyörän beissi on kuitenkin se lähtökohta. Jos sitä alkaa muuttaa liikaa, niin silloin se voi mennä todella niin huonoinkin suuntaan. Niin. Mutta jos miettii niin tällaisia ihan yleisiä juttuja, niin kuin miettii tuollainen vaijerikytkin vai sitten nestekytkin, niin oletko joutunut itse ajaa sellaiselle pyörään, missä on vaijerikytkin? En ikinä. Okei, eli siitä sulla ei ole niinku kokemusta? Ei ole oikeastaan. Okei. Tai no kerran kokeilin siis jotain demopyörää Hondan 2.5, entinen malli, niin muuta ihan jees, mutta siis niinku, kyllä mä niinku en tykännyt sit niinku ollenkaan siitä vaan eri kytkimeksi. Tai niinku, no, mä vedin varmaan pari kierrostilla, mutta niinku en osannut ajaa sillä. Mutta niinku. Se on jännä juttu, kun jotkut on niinku tykännyt siitä. Jostain mä kuulin esimerkiksi, että Tomakki olisi niinku tykännyt siitä. Okei. Ja näin, mutta sitten taas niinku itse, niin Ei puhettakaan, en osaa nojaa yhtään niin eri kytkimellä tai ei ollut vaan se oma juttu. Se, totta kai se vaihtelee. Kaikilla kuskilla on oikeasti omia preferenssejä ja näin, mutta tosi tärkeää niitä on tietenkin just kokeilla ja lähteä niin kokeilemaan just sitä niin kuin omassakin pyörässä vähän muuttaa niin keulakulmaa, muuttaa kaikenlaisia sääntöjä tällaisia, että sitä ainakin tietää, mitä siellä toisella puolella niin sanotusti on. Kyllä.